Merja Korpelan heitto oli yliastuttu, joten edelleen Pöyry johtaa kilpailua lähes 3 metrin erolla. Nyt tarvitaan vähitellen niitä kovimpia tuloksia, jotta itse tunto kohoaa kohti MM-kisoja. Ja lähes sama mittainen tämä on kuin ensimmäisen kierroksen heitto, mutta ilmeisesti ei kuitenkaan paranna hänen tulostaan, mutta järjestys pysyy tietysti samana, ja jos tällä tasollakin pysyy, ja sitten 3 viikon harjoittelun aikana saadaan se terävin osaaminen esille, niin näyttää suhteellisen hyvältä, vaikka kuten Antero totesi, niin tällä hetkellä maailman taso naisten moukarissa on kyllä niin hirmuinen, että siellä ei välttämättä edes 72-3 metrin heitolla pärjätä silloin, kun puhutaan ihan kovimmista sijoituksista. Sen verran hurja taso on ollut tänä vuonna kaikkialla maailmassa, että hieman hirvittää jopa. Jatkoa ensimmäiselle, hieman lyhyempi toinen heitto, 65-94, mutta Pöyry johtaa edelleenkin moukarikisaa. Naisten 10 000 metriä on täyttä vauhtia meneillään, ja siellä kaksikko Anne-Mari Sandell-Hyvärinen, Maija Oravamäki on lähtenyt alusta saakka täysin omaa vauhtiaan liikkeelle. 4 kilometrin väliaika 13.45, ja seuraavan kerran kun ollaan 5 kilometrin kohdalla takasuoran päässä kierroksen jälkeen, niin katsotaan sitten, vauhti on varmasti sellaista 35 minuutin vauhtia suurin piirtein. Maria Söderström, Helsingin IFK. Tässä kuvassa hän on kilpailussa kolmantena. Vuoden 2002 ja 2000 Suomen mestari. Ja viime vuonnahan Maija Oravamäki, joka nyt on kärjessä, voitti Suomen mestaruuden. Maijahan on myöskin valittu Helsingin MM-kisoihin maratonille. Ja tämä kaksikkohan kamppaili kevään maastojuoksukilpailussakin erittäin tiukasti aivan sekuntipeliä loppuun saakka voitosta, joten on aika selkeää myöskin tämän kauden tilastojen perusteella tai aikaisempien juoksien perusteella se, että he myöskin aivan ylivoimaisesti juoksua hallitsevat. Maria Söderströmin jälkeen neljäntenä taivaltaa sitten Parkanon urheilijoiden Anmari Viljanmaa, joka tietysti tunnetaan selvästi paremmin hiihtäjänä. Ja murheellistahan tässä tietysti on se, että vain 7 naista osallistuu 10 juoksuun, ja nyt tullaan sinne 5 kilometrin väliaikapaikalle, ja kello kertoo, että reilun 17 minuuttia juoksijat ovat käyttäneet aikaa, joten se kyllä kertoo tästä noin 35 päälle menevästä vauhdista. Siinä Anmari Viljanmaa numerolla 17, 17.16.51, 5 kilometrin väliaika. Vauhti viittaa kuitenkin siihen, että kotimainen kärkitulos on syntymässä, koska paitsi että ehkä liian harva kilpailija lähtee rankalle matkalle juoksemaan, niin toinen murheen asia tietysti kestävyysjuoksussa tällä hetkellä on se, että taso ei ole aivan maailmoja syleilevä. Nimittäin tämä lienee useimmille ensimmäinen kymppi tällä kaudella, ja sen heijastuu myöskin tilastoissa. Mira Tuominen on tilasto ykkönen Suomessa tänä vuonna 35.06.13, mutta hän ei ole mukana näissä karkeloissa. Sanna Lampi on tilasto kakkonen 37.37.40, ja yleensä noterauksia kympillä on sen verran harvassa, että jopa 40-47 ajalla sijoitutaan 10 joukkoon, eli kahdeksanneksi. Mutta tässä nyt on menossa joka tapauksessa sen verran vauhdikas juoksu, että mitä todennäköisimmin syntyy uusi kotimainen kärkitulos sitten, kun urakka on lopullaan. Ennen kaikkea, jos kärkikaksikko ihan tosissaan vielä kamppailee loppuun asti tasapäisesti mestaruudesta, mutta niin ei välttämättä käy, vasta hieman yli puolet on juostu matkasta ja ratkaisut alkavat näkyä jo melko lopullisina. Alkaa näkyä ja näyttää siltä, että Anne-Mari Sandell-Hyvärinen irtoaa. Kierroksella ensimmäiset kilpailijat on jo ohitettu, mutta Anne-Marin vauhti on nyt sen näköistä, että hän lähtee tässä omille teilleen. Anne-Marihan piti toki tässä perheen perustamisen jälkeen muutamia vuosia kilpailutaukoa. Erilaiset loukkaantumiset ovat myöskin vaikeuttaneet tietysti hänen uraansa pitkin matkaa. Anne-Marihan oli parhaimmillaan tälläkin matkalla aivan mahdoton tekijä. Ennätys 31.40.42 kertoo siitä, että silloin kun Anne-Mari oli kunnossa, niin silloin ajat olivat myöskin siihen maailman aikaa maailmanluokan aikoja. Ja toki edelleenkin tällaisella ajalla tietysti tehtäisiin armotonta jälkeä kansainvälisissä kilpailuissa. Mutta niin kuin sanottu, niin näiden seikkojen vuoksi, mitä tässä tuli mainittua, niin Anne-Marikin ura on ollut vähän, voisiko sanoa, kuitenkin seesteisemmällä puolella. Henna-Riikka Järvinen kuulantyötä paikalla. Hän johtaa kilpailua tuloksena 14.69. Hän on tänä vuonna työntänyt
ennätyksekseen tasan 15 metriä. Se tapahtui Kuula karnevaaleissa. Nyt tämän kierroksen suoritus jää noin 14,5 metriin. Eli hänen tuloksensa 14,69 pätee edelleenkin kilpailun parhaana. Hän edustaa Turun Urheiluliittoa, mainitaan nyt myös seura. Se on tärkeä asia näissä Kalevan kisoissa, koska seurat kilpailevat myöskin paremmuusjärjestyksestä ja Kalevan maljasta. Näistä Moukariini ja siellä heittovuorossa Porin Pyrinnön Jenni Viljanen. Hän on kilpailussa kolmantena tuloksella 57.40. Kolmas heittokierros, kilpailua johtaa Sini Pöyry 66.16. Ja Merja Korpela on kilpailun kakkosena ja sinne 58 metriin Viljasen Moukari kaartaa. Jenni on tällä kaudella heittänyt ennätyksensä 59.36 ja on viime vuoden Kalevan kisojen kolmonen. Merja Korpelan tulos, kakkostulos on 63.24, nämä kaksi ensiksi mainittua naista siis ihan omilla lukemillaan. Ja tällä kaudellahan tilanne on myöskin ollut se, että vain nämä kaksi naista Suomessa ovat pystyneet 60 metriä ylittämään. Tämä Jennin heitto on hänen parhaansa tähän mennessä 57.98, eli 48 senttiä lisää mittaa. Ja sijoitus totta kai kolmas edelleen. 6 kilometrin väliaika 20.41 10 metrin juoksussa, eli viittaus siihen, että vauhti on hieman parantunut, tai ainakin sillä kilometrillä nimenomaan paransi, kun Anne-Mari Sandell-Hyvärinen karkasi muilta, niin juostiin tähän asti nopein kilometri edelleenkin. Siis kaikki viittaa siihen, että kauden kotimainen kärkitulos paranee reippaanlaisesti, ja jos Anne-Mari pitää tätä vauhtia loppuun asti, niin ties vaikka alittaisi jopa 34 minuutin rajan, joka tietysti kansainvälisen mittapuun mukaan on melko vaatimatonta vauhtia, mutta se kertoisi kuitenkin meille selkeästi, että Anne-Marin vauhti myöskin ratajuoksussa alkaa olla sillä tasolla pitkän poissaolon jälkeen, että tulevina vuosina voisi odottaa. Ehkä ei paluta ihan sille kovimmalle tasolle, missä itse on liikkunut, mutta hyvin lähelle sitä. Ja se voisi tietysti rohkaista muita naisia yrittämään myöskin näitä kestävyyslajeja. Ei se niin mahdottoman kauhea urakka ole juosta kymppi sinne hieman päälle puolen tunnin aikoihin. Ja se varmasti ehkä olisikin se yksi tärkeimpiä asioita, koska nyt varsinkin naisten puolella valitettavasti on nähtävissä. Se meillä on ihan hyviä 8 ja 1,5 juoksijoita tavallaan, ja siellä on kyllä kasvamassa, jos vain loukkaantumisesta ja muista selvitään, mutta ongelmat alkavat sitten löytyä 5:lta ja 10:ltä. Ja totta kai tässä, niin kuin on sanottu, niin se on ilahduttavaa, että Maija Oravamäki on MM-maratonilla mukana. Mutta nyt, niin kuin sanottu, niin ratajuoksussa tällä kertaa Maija joutuu ihan selvästi Anne-Marille tässä periksi antamaan. Sen verran hyvää vauhtia Anne-Mari on tässä viimeiset 1,5 kilometriä pitänyt. Eli 13.45 kun mentiin 4 kilometriä, 17.16 5 kilometriä. Ja niin kuin sanottu, niin 5-6 kilometrin on tähän mennessä ollut kaikkein nopein kilometri. Anne-Mari on tällä matkalla voittanut tuon Suomen mestaruuden ja se on aika omalla tavallaan uskomatonta, eli vuonna 1994 hän oli 10:llä Suomen mestari. Se kertoo myös siitä, että näitä hallitsijattaria on tässä vuosien aikana ollut paljon. Heistä tietysti Päivi Tikkainen ensimmäisenä kannattaa nostaa esiin. Moukarin heitossa Merja Korpela. Hänen sarjansa tähän asti 63-24, yliastuttu, nyt kolmas yritys. Ja nyt toivotaan sitten niitä huippukaaria, eli hänen tasolleen huippukaaria reilusti päälle 60 metriä, sellainen tuleekin tälle kierrokselle. Se on, jaa, se on sittenkin yliastuttu, joten ei tule parannusta. Oli juuri nimittäin arvioimassa, että olisiko ollut 2 senttiä pidempi, mutta nyt ei tarvitse hävetä sitä arvailua, että se on mennyt pieleen. Oli se kai aika oikeassa kuitenkin. Niin, se vaikutti siltä, että arvio olisi todellisesti mennyt aika pieleen, joten se tässä tapauksessa pelastaa sinun tunnetun kuuluisa silmäsi. Kyllä. Joten naisten moukarin heitossa tilanne pysynyt ennallaan. Pöyry johtaa Korpela kakkosena ja Jenni Viljanen kolmantena. Sen sijaan Kuulan työntö paikalle vuorostaan nyt ja siellä työntövuorossa Järvenpään paloa edustava Niina Kelo.
14.35 oikeuttaa kilpailun kakkospaikkaan. Niinahan on voittanut tämän lajin Suomen mestaruuden vuosina 2004 ja 2003. Avaustyöntö oli yliastuttu ja johtotyöntö on 14.69 ja Henna-Riikka Järvinen Turun Urheiluliittohan johtaa kilpailua. Kolmantena on Maija Kovalainen Joensuun Kataja. 13.83 tällä kaudella Niina on työntänyt 14.77 ja ennätys on 15.19 eli ennätys on tämän koko porukan kovin. Kolmannen kierroksen kolmanneksi viimeinen työntäjä ja sieltä tulee ihan sellainen kelpo työntö, sanotaan nyt näin, mutta taitaa palla niin, että aika senttipeliä oman tuloksen kanssa käydään. Tosin siinä ei kovin paljon eroa ole myöskään kärjessä olevaan Henna-Riikka Järviseen. 14.69 on siis kärkitulos ja Niinan tulos 14.57 tämän työnnön jälkeen. Eli parannusta tulee 22 senttiä, mutta kakkospaikka hänellä edelleen. Naisten juoksu jatkuu edelleenkin samaa tahtia kuin pitkän aikaa jo, eli Anne-Marie Sandell-Hyvärinen täysin omaa luokkaansa tässä kilpailussa, etumatka muihin kasvaa koko ajan. Ja vähitellen kierrokset käyvät sen verran vähin, että 6 kierrosta jäljellä, eli hieman yli 2 kilometriä, sen jälkeen urakka on ohi ja saamme uuden kotimaisen kärkituloksen kympille ja tutun voittajan. Maija Oravämäki edelleen kakkosena ja hänen takanaan juokseva Anmari Viljanma on sitten ohitettu jo kierroksella. Eikö se näin mennyt meidän kirjanpitomme mukaan, joka täytyy aina tarkistaa kaverilta, että meneekö se näin, koska sen verran tasoeroa tässä kuitenkin löytyy, että ennen kuin juoksu on loppunut, niin taitaa olla, että häntäpään juoksijat ohitetaan toistamiseen kierroksella. Sen verran suuria eroja tässä kuitenkin nähdään. Ja seuraava väliaika, joka saadaan, on siis 8 kilometrin kohdalla. Ja sen jälkeen tiedämme tarkemmin, viittaako Sandell-Hyvärisen vauhti edelleen siihen, että loppuaika saattaisi painua jopa alle 34 minuutin. Äskeistä kuulan työnnöstä tuli muuten mieleen se, että siitä voisi esittää urheiluaiheisen kysymyksen, jossa tekijä itsekään ei tiennyt vastausta, nimittäin ennen kisan alkua, kun tarkistettiin Niina Kelon SM-mitalien määrää, hän ei itsekään tiennyt, onko niitä 113 vai 116, isä kuulema tietää, mutta Niina itse ei tiennyt sitä. Eli sen verran niitä on kerääntynyt vuosien aikana, kun lasketaan hallikisat ja kaikki muut, että SM-tasolta toista 100 mitalia palkintokaapissa. Sandell-Hyvärisellä ei niin monta ole, mutta 8 kilometrin väliaika 27.35.45. Yritetään nyt sitten ynnätä taas oman laskupään mukaan. 2 kilometrin vauhti siihen, eli noin 7 minuuttia. Kyllä se menee päälle 34 minuutin se loppuaika sittenkin, näin minä oletan, mutta ei välttämättä kovin paljon yli sen aikarajan. Ja Maija Oravamäki pitää edelleen kakkostilaa tässä kympin juoksussa. Ja kolmantena on siis Maria Söderström, eikö niin? Näin on, ja Anmari Viljanmaa neljäntenä tässä järjestyksessä mennään, mutta niin kuin sanottu, erot ovat kasvaneet niin isoiksi, että tässä samalla kierroksella ovat enää Sandell Hyvärinen ja Kukko Hovi. Sini Pöyry tulee sitten heittovuoroon. Moukarissa 3. heittokierros, sinin heitot 66-16, 65-94. Merja Korkala kakkosena, Jenni Viljanen kolmantena. Kärjen osalta siis ei mitään muutoksia, mutta siniltä kaivattaisiin nyt sellaista vähän reippaampaa kaarta. Mutta sellaista ei tälläkään kertaa tule. Ja tämä kaiken lisäksi tämä heitto liputetaan vielä sektorin ulkopuolelle menneeksi, joten siitä tulee rasti ruutuun. Näin ollen se tietää sitä, että edelleenkin siniltä vaaditaan niitä kuuluisia näyttöjä, koska tässä on moneen otteeseen puhuttu siitä, että sininkin urakehitys pitäisi olla siihen suuntaan menossa, että tulokset paranevat. Toki hän on tällä kaudella heittänyt siis 68-90, eli hyvin lähelle omaa ennätystään. Ja muistetaan nyt se kuitenkin, että Suomen ennätys on 69-63, ei sinnekään matkaa ole. Jaa, kyllä se sitten lopulta mitataan, vaikka siellä kenttätoimitsija näytti punaista lippua. 65-83 on tulos, mutta todella niin kuin sanottu, niin siellä kentällä ensin punainen lippu nousi, mutta kun kerran heitto on mitattu, niin se on mitattu. Parannusta ei kuitenkaan tullut.
Unohti vain missä kädessä minkä värinen lippu on. Ei se varmasti sen kummempi edellys ollut. Sillä välin kympin juoksu on edennyt taas sen verran, että vähitellen puoli tuntia täyttyy ja sen jälkeen kaksi kierrosta ja Anne-Marie Sandellin osalta urakka on ohi. Ja siinäkin pitää muuten olla toimitsijoiden kyllä aika tarkkana, koska niin eri kierroksilla tässä nyt juostaan, vaikka mukana on vain 7 kilpailijaa, että näyttötaulu aina kertoo jokaisen kilpailijan kohdalla jäljellä oleva oikea kierrosmäärä, koska sitähän on sattunut jopa MM-tasolla. Rooman MM-kisoissa vuonna 1987 miesten kympin juoksussa näytettiin vääriä kierrosnumeroita ja joukko juoksijoista oivalsi tilanteen valitettavasti omalta osaltaan kohtalokkaasti väärään suuntaan ja lopetti urakkansa kierrosta liian aikaisin. Ja seuraava juoksija poimitaan kierroksella kiinni ja hän on siis Maria Söderström, joka urallaan on voittanut tälläkin matkalla Suomen mestaruuden. Monipuolinen kestävyysjuoksija, oli pari vuotta sitten Kalevan kisossa myöskin estejuoksussa mukana. Eli sen verran tasoeroa tässä on, että päivän pronssimitalistikin otetaan kierroksella kiinni ennen kuin kympin juoksu on ohi. 31.04, 78, 9 kilometrin väliaika ja siihen se 3,5 minuuttia lisää, niin 34.30 on voittajan aika kutakuinkin tänään. Ja voittaja tulee siis olemaan Anne-Marie Sandell-Hyvärinen, joka on 5 kilometrin jälkeen käytännössä irtaantunut sitten, eli puolet matkaa suurin piirtein. Hän on tässä ollut omassa vauhdissaan ja pitänyt sen vauhdin ihan kohtuullisen hyvin. Ja siitä se tietää siis Anne-Marille Suomen mestaruutta täällä Kalevan kisojen ensimmäisenä kilpailupäivänä. Siinä todellakin ohitetaan kierroksella Maria Söderström. Maria, joka on 2 kertaa tämän matkan Suomen mestaruuden voittanut. Vuodet olivat siis 2002 ja 2000. Viime vuoden Suomen mestari Maija Oravamäki on nyt kilpailussa kakkosena ja hän on ainoastaan Anne-Marin kanssa samalla kierroksella. Anne-Mari on myöskin voittanut vitosella Suomen mestaruuden. Niitä Suomen mestaruuksia on kertynyt uralle kaiken kaikkiaan 3. Ja tällä kaudella, niin kuin tässä Bubi on muutamaan kertaan todennut, niin kovin paljon naisten kympin aikoja ei ole kirjattu. Oravamäen ennätys on 34.27.01. Häntä paremmin tästä ryhmästä Sandell-Hyvärisen lisäksi on juossut myöskin Maria Söderström, jonka ennätys on 33.45.16. Mutta niin kuin sanottu, nyt tässä ei myöskään näiden kakkosena ja kolmosena olevien juoksijoiden osalta tietysti kannata tällaisista asioista edes puhuakaan. Ainoa mikä on varmaa on se, että tämän kauden tilastoaika paranee selkeästi ja sen tilastojen kohentaja on tässä Anne-Marie Sandell-Hyvärinen. Sehän on muuten kestävyysjuoksun paradoksi tällä hetkellä oikeastaan kaikissa maissa, joitakin Afrikan maita lukuun ottamatta, että siinä missä nämä perinteiset pitkät matkat radalla juostuna, siis vitonen ja kymppi, no vitosta juostaan erilaisissa GP- ja Kultaisen liigan kisoissa ihan kiitettävän paljon, mutta kymppihän on poistunut lähes kokonaan ohjelmasta, mutta sen sijaan maratonia juostaan sitä useammin ja sitä suuremmin joukoin. Melkoinen paradoksi minusta. Kymppi ei kelpaa, se on sentään vain puolen tunnin piina, mutta maraton, joka kestää 2 tuntia, useimmille 2,5 tuntia, sitä juostaan miljoonittain ihmisiä osallistuu eri kaupunkimaratoihin, maratonjuoksuihin joka vuosi. En tiedä ihan miksi se näin on, mutta jotenkin oudolta se tuntuu, koska kymppiähän karsitetaan nykyisin. Bryssel taitaa olla ainoa paikka, missä juostaan tosi kova kymppi ja sitten Hengelossa 2 kymppiä kauden aikana ja sitten arvokisoissa, mutta tähän se on mennyt. Ja tämä juoksu on nyt mennyt siihen, että kohta urakka päättyy nimenomaan voittajan osalta. Ja voittaja on tiedetty pian 5 kilometrin jälkeen. Reilu suoran pätkä ennen kuin maali on saavutettu. Ja Anne-Marie Sandell-Hyvärinen nappaa jälleen uralleen yhden arvokkaan mestaruuden. Suomen mestaruus on joka urheilijalle erittäin arvokas suoritus. Ja ennen kaikkea pitkään poissa olleelle perheen perustamisen ja loukkaantumisen jälkeen radoille palannut Anne-Marie Sandell-Hyvärinen Suomen mestari. Voittoaika 34.26.38. Ja sitten saamme tovin odottaa ennen kuin kisan kakkonen ehtii maaliin ja muut lähtevät vasta viimeiselle tai viimeistä
edelliselle kierrokselle. Sen verran urakkaa heillä on vielä jäljellä. Kelpo suoritus ja kauden paras suomalaisnoteeraus parani kummasti tässä juoksussa. Nyt se kirjataan siis numeroin 34, 26, 38 ja saattaa olla, että tarkistus sitten pudottaa siitä sadasosan pois tai sitten siihen lisätään sadasosa. Sehän on melkein sääntö nykyisin juoksulajeissa matkasta riippumatta, että lopullinen aika muuttuu jonkun verran. Maija Oravamäki, tämän kisan kakkonen. Ja hänen kohdallaan kello on kirinyt jo päälle 35 minuutin. Hyvä suoritus häneltäkin. MM-maraton edustajamme Kalevan kisojen kakkonen, 35, 22 ja 55 suunnilleen hänen aikansa, joka oikeuttaa Kalevan kisoissa kakkostilaan. Ja melko pian myöskin pronssimitalisti saapuu maaliin. Hän on Maria Söderström, jonka seuraa on Helsingfors IFK Friidrott, Oravamäen seuraa on Oulun Pyrintö ja Anne-Mari Sandell-Hyvärisen seura on Turun Veikot. Maria Söderström on viipynyt matkalla hetken päästä 36 minuuttia ja loppuaika on 36.01.44 kutakuinkin. Mutta kaikki nämä ajat tarkistetaan ja saadaan sitten varmistettua, mutta tulojärjestykseen aikatarkistus ei enää vaikuta. Mitalikolmikko on siis Anne-Mari Sandell-Hyvärinen, Turun Veikot, Maija Oravamäki, Oulun Pyrintö ja Maria Söderström, Helsingfors IFK Friidrott. Täällä hattulupisteessä viikonvaihteen ensimmäinen Suomen mestari. Onnittelut Anne-Mari Sandell-Hyvärinen kympin voitosta. Kiitos. Ensimmäinen tuli 11 vuotta sitten, aika pitkä ja huikea ura. Minkälaisin ajatuksin tällä hetkellä tähän juoksuurheiluun suhtaudut, eli kuinka totista tämä sinulle on? No kyllä mä ihan nyt haluaisin harjoitella kovaakin, että tuossa oli talvella paljon vaikeuksia, mutta nyt SM-maastojen jälkeen mä oon jollakin lailla ainakin pysty harjoittelemaan ja se näkyy nyt tänään, että se harjoittelukin on auttanut. Mikä tavoitteellista se on? Minkälaisia tavoitteita olet itsellesi asettanut? Mä haluaisin nyt syksyllä, jos pystyn terveen harjoittamaan, niin juosta maratonin syksyllä tai myöhemmin talvella, mutta riippuu miten harjoitus menee. Ja sitten miten se menee, niin sitä myötä sitten Göteborg, jos... Eli arvokisat edelleen siellä mielessä siintää? No kyllä, että radalla nyt ei semmoista paloa ole, mitä maantielle. Sinulla on aika paljon ollut urana marrella myös vaivoja, vammoja. Onko nuo nyt tällä hetkellä voitettu kantaa? No, viikon alussa vielä oli, että vähän jouduttiin piikkiin laittamaan, mutta se tuntui auttavan. Ja semmoista vähän niitä vasten taistelua se on, mutta jos mä terveenä saan pysyä, niin kyllä mä uskon, että vielä kova mennään. Toivottavasti näin. Yksi huomio vielä tämän päivän kisasta. Mukana vain 7 naista. Millässä saadaan nuo vanhat hyvät ajat takaisin, eli saataisiin massoja nimenomaan radalle? Se on vaikea sanoa, että ilmoittautuneen nytkin oli enemmän, mutta viivalla oli kyllä harmillisen vähän. Että se on vaikea sanoa, mistä sitä innostusta. Mitään sellaista yksinkertaista kikkaa siihen ei varmasti ole. No ei varmasti ole, että kyllä se jokainen, ketä sinne viivalle tulee, niin tulee omasta halusta ja sitä siinä tarvitaan. Hyvä, kiitoksia. Naisten kympin Suomen mestari Anne-Mari Sandell-Hyvärinen voittoajalla 34-26-36. Maija Oravamäki, Oulun Pyrintö, ottaa hopeaa ja Maria Söderström Helsingin IFK pronssia. Tämä on Anne-Marille siis uran toinen Suomen mestaruus tällä matkalla. Edellinen tuli vuonna 1994 ja tämä voittoaika on kauden kotimainen kärkitulos. Kuulla työntö, neljäs työntökierros työntövuorossa Johanna Pulkkinen Pieksämäen Veikot. Nuori pieksämäkeläinen on työntänyt parhaimmillaan 14.08 ennätyksensä tällä kaudella, mutta nyt tulee sellainen työntö, että hän parantaa omaa ennätystään. 13.76 toistaiseksi kilpailun ainoa onnistunut työntö ja nyt tulee oma ennätys 14.35 ja hän on kolmantena. Sitten Niina Kelo, Järvenpään palo, viime vuoden mestari.
joka kamppailee tänäkin vuonna ykköstilasta ja ainakin tämän työnnön perusteella ainakin tässä vaiheessa todennäköisesti menee kilpailun kärkeen, menee 10 sentillä ohi, jopa 12 sentillä ohi Järvisestä, eli 14.79 ja Niina Kelo kilpailun ykköseksi. Miesten kävelyurakka on myöskin ollut jo tovin aikaa käynnissä, eli matkana tänään 20 kilometriä. Numero 2 Antti Kempas, Tuusulanjärven urheilijat, on ottanut ykköspaikan ja mestaruuden vuodesta 2001 aina voittanut Jani Lehtinen, Lappeenrannan urheilumiehet, on tällä hetkellä kakkosena. Eli sikäli ehkä hieman yllättävä järjestys, ei mitenkään järkyttävän suuri yllätys, ja matka on jäljellä, joten ehkä Lehtinen vielä ottaa omansa. Ja kolmantena tällä hetkellä Jarkko Kinnunen, Jalasjärven Jalas. Tämä kuva tulee matkan varrelta, mutta vähitellen näidenkin miesten rankka urakka on päättymässä. Ja katsotaan, nähdäänkö tässä ihan kova kirikamppailu jopa mestaruudesta. Eli joka tapauksessa Antti Kempas tällä hetkellä johdossa, Jani Lehtinen kakkosena. Molemmat on jo valittu MM-ryhmään, tosin pitkälle matkalle 50. Viides työntökierros, kilpailussa kakkosena oleva Henna-Riikka Järvinen työntövuorossa. 14.69 on hänen parhaansa ja nyt tulee sellainen työntö, että se menee ihan samoille lukemille. Niina Kelon kärkipaikka säilynee, se on 14.79. Ja Henna-Riikan työntö on sentin parempi kuin hänen tähän mennessä parhaansa, 14.70. Eli Kelo johtaa, Järvinen kakkosena, Johanna Pulkkinen kolmantena. Viides kierros menossa Moukarin heitossa. Sini Pöydy heittovuoroon. Hänen kohdallaan tilanne on jäänyt ensimmäisen kierroksen kohdalta voimaan pöytäkirjaan. Eli se tulos hänen sarjansa parhaana. Hän on muuten heittänyt tasasta sarjaa, mutta koko ajan hieman heikkenevin tuloksin. Toivotaan, että nyt saadaan sitten taas toiseen suuntaan, eli parannusta. Avauskierroksen heittoon 65 metriä kutakuinkin. Hänen sarjansa kokonaisuudessaan 66-16, 65-9-4, 65-8-3, 64-19 ja tämä jatkaa sitten tätä sarjaa, mutta edelleen se kovin piikki puuttuu, mutta matkalla mestaruuteen hän on jälleen kerran lempilajissaan. Ja heittää ennen kaikkea ehjää sarjaa, sekin on arvokas asia, kun haetaan sitä viimeistä viritystä kohti MM-kisoja, 64-72. Sitten kilpaillaan pika-aitojen Suomen mestaruudesta ja alkuerien jälkeen 8 kilpailijaa jäljellä, kuten pikamatkoilla yleensä on. Yksi löytyy tässäkin ylitse muiden, ainakin aikaisempien juoksujen perusteella, mutta mennään rataa radalta. Ykkösrataa juoksee Paula Peltonen, Viipurin urheilijat. Tämän kauden paras 14.38, ennätys 14.12. Kakkosrata on tässä kilpailussa varattu Maiju Björkholmille. Lappeenrannan urheilumiehet, ennätys juostu tänä vuonna 14.14. Sitten ykkösuosikki Hanna Korell, Lahden ahkera. Tällä kaudella 13.15. Viime vuonna hän rikkoi Liina Spuvin ikivanhan Suomen ennätyksen juoksemalla 13.13. On päässyt siis tällä kaudella 200 sekunnin päähän siitä ennätyksestä. Pia Roslund, Vasaraisten isku, juoksee neljättä rataa. Tuore ennätys tältä vuodelta 13.73. Ei ihan Korellin tasolla, mutta joka tapauksessa alle 14 sekunnin. Manuela Bosco, Mikkelin kilpaveikot. Tänä vuonna 13.77 ennätys on lähes puoli sekuntia parempi, 13.29 viime vuoden kakkonen. Viime vuoden mestari Johanna Halkoaho, Suodenniemen urheilijat, 13.27 on hänen paras aikansa tällä matkalla. Kahden lajin palvelija, hän kilpailee edelleenkin myöskin vahvasti pituushypyssä. Gil Lindström, Esbo IF, 14.12 tämän kauden ennätys ja myöskin uran nopein aika. Ja kahdeksatta rataa juoksee Katri Hiltunen, Helsingin kisaveikot,
14.34. Myös hän on juossut ennätyksensä tänä vuonna. Nuoria naisia on joukoittain Katri Hiltunen, 20-vuotias, alle 20 ikäisiä, sekä Gia Lindström että Pia Roslund ja Maiju Björkholm, joten ainakin siinä valossa tulevaisuus on lupaava tässä lajissa, jos vain mielenkiinto rankkaan ja herkkään lajiin säilyy. Hanna Korell, Johanna Halkoaho, ehkä se kaksinkamppailu, jota tässä viritellään, mutta Manuela Bosco, jos yltäisi takavuosien parhaaseen vauhtiinsa, voisi sotkea hieman ennakkosuosikkien asetelmia. Pian se nähdään. Tosin Korell on sen verran kokenut kilpailija jo, että tuskinpa häkeltyy, vaikka alkumatkalla joku pysyisi hänen vauhdissa. Valmiit. Tässä päästään heti liikkeelle, vaikka pientä liikettä lähtötelinen se oli. Korell irtaantuu nopeasti muusta porukasta, mutta sitten tulee Halkoaho myöskin hyvällä kirillä. Tästä tulee kova kamppailu mestaruudesta ja niin käy, että Korell kuitenkin voittaa ja ottaa mestaruuden 13.34. Ei siinä Halkoaho kovin kauas jäänyt. Juoksun keskivaiheella näytti jopa siltä, että Halkoaho saattaisi ihan tosissaan haastaa Korellin, mutta sitten lopussa kuitenkin lahtelaisen parempi rytmi oikeastaan aitojen ylityksessä oli se, joka ratkaisi tämän kilpailun. 13.34. Tämä juoksu käytiin vastatuuleen 0,9 metriä sekunnissa on vastainen tuuli. Ja se varmasti jonkun verran verottaa aikoja, vaikka turhaan paljon joskus korostetaan näitä tuulilukemia. Mutta vastainen joka tapauksessa. Ei siinä kovin suuri ero ole ykkösen ja kakkosen välillä. Mutta Korell odotetusti mestari 13.34. Moukarin heitto päättyy. Sini Pöyry, Nurmon urheilijat voittaa Suomen mestaruuden, voittaa kuudennen Suomen mestaruuden. Tähän mennessä Sinin paras on 66-16, Merja Korpela 63-24, Jenni Viljanen 57-98. Eli sijoitukset ovat jo selvillä ja nyt katsotaan sitten pystyykö Sini viimeisellään vielä parantamaan. Ensimmäinen heitto oli siis hänen sarjansa paras. Ja tämä viimeinen heitto jää selvästi alle 65 metrin ja näin ollen ehjä sarjahan siitä tulee, mutta sen ehjän sarjan parhaaksi jää kyllä ehdottomasti Sinille varmasti tulos, joka ei häntä tyydytä, 66-16. Sinihän on tämän niin sanotun B-rajan 67 metriä tehnyt, niin kuin on tehnyt Merja Korpelakin, mutta muistetaan se, että B-rajan urheilijoita voidaan valita vain yksi MM-kisoihin. Ja tällä hetkellä tietysti sitä paikkaa Sini pitää alussaan, ja kun A-raja on peräti 69-50, niin näin ollen MM-kisoissa nähtäneen vain yksi suomalaisnaisheittäjä. Siinä on kuitenkin Suomen mestari Sini Pöyry, Nurmon urheilijat ja voittotulos 66-16. Ja tässä ne tulokset tulevat vielä. Hopeaa Merja Korpela, Soinin Sisu, ihan niin kuin viime vuonnakin, 63-24. Ja täsmälleen sama kolmikko viime vuodelta, Jenni Viljanen, Porin Pyrintö, SM-bronssia 57-98. Naisten pika-aidat nähtiin, miesten pika-aidat seuraavana vuorossa ja tässä ratajärjestys. Ja sieltä kun katsotte ratajärjestystä, niin sieltä puuttuu kaksi nimeä, eli Markus Vileen ja Antti Korkealaakso. He ovat alle 23-vuotiaita neuromestaruuskilpailussa. Eli tämä maininta siksi, että he olisivat ilman muuta kyllä olleet finalistimiehiä täällä. Mutta näillä kahdeksalla mennään. Sisäradalta lähtee Länsi-Uudenmaan urheilijoiden Samir Abbasi. 14.65 tällä kaudella juostu ennätys. Antti Haapakoski valmentaa. Kakkosradalla Hannu-Heikki Turunen Tampereen, Pyrintö viime vuoden Kalevankisojen viitonen, 14.49, eli juossut tällä kaudella vain sadasosan päähän omasta ennätyksestään. Oulun Pyrinnön Marko Ritola, viime vuoden Suomen mestari ja vuoden 2002 Suomen mestari, 14.13, vain tällä kaudella ennätys 13.83. Sitten ehkä varmin ja tasaisin tämän vuoden juoksuista Juha Song Turun Urheiluliitto on sivunut ennätystään 13.86 viime vuoden Kalevankisojen kakkonen. Ja ehdottomasti kova haastaja
kuitenkin vielä haastaja Matti Niemelle Turun Urheiluliittoon. Matilan Suomen mestaruudet vuodelta 2003 ja 1999. 13.81 tilasto ykkönen, ennätys 13.57. Ja sisko on nykyisin Matin valmentajana, eli Matti palasi siskonsa huomaan. Ville Lahtola Lapin Lukko, 14.50 tällä kaudella juostu ennätys. Seitsemännellä radalla Vesa Korjus, Virtain urheilijat, 14.53 ennätys, tällä kaudella 14.67. Ja ulkoradalla sitten jo Helsingin MM-kisoihin otteluun valittu Jaakko Ojaniemi, joka juoksi alkuerässä kauden parhaassa 14.84, ennätys 14.67. Eli Jaska juoksi siis alkuerässä hyvin lähelle omaa ennätystään tällä matkalla. C-raja 13.85, sen on Niemi tehnyt. B-raja 13.62, miesten pika-ajat, sisärata. Abbasi, Turunen, Ritola, Sonkeniemi, Lahtela, Korjus, Ojaniemi. Mielenkiintoista nähdä, miten Juha Sonkin juoksu kulkee. Pystyykö hän haastamaan Matti Niemen? Tässä ilman muuta kaksi kovinta ennakkosuosikkia matkalle. Ja sieltä keskeltä kaksi mustasta paitaa starttaa. Sok lähtee hyvin. Hyvin lähtee myöskin Niemi. Hyvin tulee Ritola tässä vaiheessa. Ritola jopa johtaa hetken. Sitten lähtee Sok nousemaan hyvin myöskin. Sok johtaa tällä hetkellä. Ja ottaako Juha Sok Suomen mestaruuden? Tulee vakuuttavasti loppuun saakka. Tulee ylivoimaisen voitto. Sok voittaa Niemi kakkonen. Ritola kolmantena. Eli Juha Sok ottaa aikuisten Suomen mestaruuskilpailussa ensimmäisen Suomen mestaruutensa ja tekee sen kyllä ylivoimaisella tavalla. Valitettavasti vain nyt kellot viheltävät jotain ihan sellaista aikaa, mitä ei kannata puhuakaan, mutta joka tapauksessa Sonk menee ylivoimaiseen voittoon. Ja sitten vain tietysti katsotaan myöskin tuulilukemia. Joka tapauksessa Juha Sonko on ylivoimainen voittaja. Alku oli tasainen. Ritola saa ehkä kaikkein parhaan lähdön. Tässä vaiheessa Ritola on vielä haastamassa hyvin turkulaiskaksikon, mutta katsokaa, miten Sonk lähtee rynnimään loppuun saakka ja tulee todella ylivoimaiseen voittoon. Sonk voittaa Niemi kakkonen, Ritola kolmantena. Tutut miehet kärjessään, mutta ennen kaikkea tietysti huomionarvoista on se, että Juha Sonk, Turun Urheiluliitto, aikuisten ensimmäinen Suomen mestaruus ja tulee 1,4 vasta tuuleen. Ja epävirallinen voittoaika näyttäisi olevan 13.86, eli sillä hän sivuaa omaa ennätystään. Naisten mestari siis 10 metriä lyhyemmällä matkalla, aitojen kerran Hanna Korel 13.33, Johanna Halkoaho 2 13.49, Pia Ruusun 3 13.95 ja mainita kannattaa, että Maiju Björkholm, joka sijoittui neljänneksi, paransi ennätystään 600 sekunnilla. Anna Korjalla onnittelut uran ensimmäisestä Suomen mestaruudesta. Kiitos. Senä piti tulla jo viime vuonna, silloin kompuroit viimeistä edellisellä aidalla. Siinä meni myös huippuaika. Vieläkö tuo takaraivossa jyskytti? No kyllä se kieltämättä vähän tuntui, että jännitti kyllä ihan hirveästi toi finaali. Ja kyllä mä sitä mestaruutta lähdin kovasti hakemaan ja muut pisti kampoihin, mutta kyllä se sitten tuli onnistu. Niin, ja minkälaisella juoksulla? No, muuten ihan hyvä, mutta kahta ekaa aitaa kolhasi aika voimakkaasti, että se meni pikkasen se alku, sitten siinä pelästyi vähän tietysti, että tuleeko nyt viime vuoden toisinto, että hetikö mä ekaa aitaan sitten tökkään tässä, mutta ei onneksi ihan niin pahasti käynyt. Ilmeisen hankala tuuli pyörii myös stadionilla. Joo, se on aika pyörivä, että tuossa lopussa varsinkin saattaa tulla semmoisia aika voimakkaita vastatuulen puuskia, että ei ollut kyllä mitkään ihan helpoimmasta päästä noi olosuhteet, mutta ihan hyvin meni. MM-kisojen Sullin asettama C-raja on tehty ja kolmeen kertaan vielä todennäköisesti kotikisoihin kutsu käy. Millä mielin sinne lähdet Suomea edustamaan? No tosi hyvillä mieli, että kyllähän se on varmaan jokaisen urheilijan unelma päästä kotikisoihin, MM-kisoihin urheilemaan. Ja toivottavasti se B-rajakin nyt vielä menee kuitenkin varmuuden vuoksi ennen sitä viimeistä päivämäärää. Oliko se heinäkuun 25. päivä? Kyllä, olenko muuten eväitä alle 13 sekunnin aikaa? Kyllä mä uskon, että on tällä kaudella, että kunto on parempi kuin viime vuonna. Ja viime vuonnakin nappijuoksulla olisi voinut mennä vähän lähemmäksi sitä 13. Toivotaan, että osuu sinne Helsinkiin. Joo, toivotaan. Kiitos. Kiitos. Miesten pika-aidat voittaja Juha Sonk, Turun Urheiluliitto, ennätystään sivuavalla ajalla 13.86.
Matti Niemi Turun Urheiluliitto 14.10, Marko Ritola Oulun Pyrintö 14.16. Niina Kelo uusi mestaruutensa naisten kuulantyönnössä kovassa senttikamppailussa Henna-Riikka Järvisen kanssa eroaa ykkösen ja kakkosen välillä 9 senttiä pronssille omalla ennätyksellään Johanna Pulkkinen. Kävelyurakka on myöskin pian päätöksessään ja tässä koetaan pieni yllätys sikäli, että tosin aikaisempina vuosina mitaleilla ollut, mutta yleensä Jani Lehtisen jälkeen maaliin saapunut Antti Kempas. Tänä vuonna on herra ja Hidalgo. Hän edustaa Tuusulajärven urheilijoita. Kauden paras on 1.35.51, ennätys on 1.27.19, mutta niin vain. Kempas tekee todella pienen vallankumouksen 20 kävelyreitillä ja nappaa Suomen mestaruuden. Viime vuoden kakkonen on siis Suomen mestari Kalevan kisojen ykkönen vuonna 2005. Ja ero seuraavaan on kasvanut matkan aikana. Me näimme jo radan varrelta tuokiokuvan joitakin minuutteja sitten. Ja siinä vaiheessa Jani Lehtinen oli vielä ihan tiukasti Kempaksen kyydissä mukana, mutta loppumatkalla ero on venähtänyt sen verran suureksi, että vielä saamme tovin odottaa ennen nelinkertaisen mestarin saapumista. Ja melko uupunut Jani Lehtinen sieltä on tulossa. Aika erikoista kävelyreittiä. Tulee nimittäin VIP-vieraiden teltan läpi, niin se reitti on suunniteltu. Ja tällä kertaa hän joutuu tyytymään Kalevan kisoissa kakkostilaan, mutta se nyt tuskin himmentää hänen suunnitelmiaan ajatellen MM-kisoja. Pitkä kävelyura on huipentumassa kotikisoihin 50 urakkaan. Hän on tämän matkan kävellyt parhaimmillaan 1:25.32 ja tänä vuonna täpärästi alle 1,5 tunnin eli 1:28.49 ja nyt tekee tosi tiukkaa ehtiä alle 1,5 tunnin ja taitaa juuri ja juuri ehtiä noin 1:29.57 suunnilleen ja rehti onnittelu paremmalleen eli Antti Kempas Tuusulanjärven urheilijat kävelykilpailun ykkönen ja Jani Lehtinen Lappeenrannan urheilumiehet kilpailun kakkonen. Otetaan jututteluun heti tuoreeltaan 20 kävely Suomen mestari Antti Kempas. Onnittelut ensin. Joo, kiitos paljon. Nelikertainen mestari Jani Lehtinen jäi taakse. Se varmasti maistuu hyvältä. Kyllä, tämä on ensimmäinen mestaruus, niin kyllä se aina hienolta tuntuu. Ja varsinkin kun Jani vielä ollaan pitkään kilpailtu, niin kyllä tämä on hieno juttu. Minkälaista taktiikkaa ja ratkaisua tuohon kävelyyn suunnittelit vai tuliko tuo loppuratkaisu yllätyksenä? No oikeastaan tuli yllätyksenä, että Jani nykäsi siinä ennen 15 ja siinä oli semmoinen 50 metriä ero ja siinä näytti vähän vaikealta, mutta mä sitten tuumasin, että ei periksi ei anneta, että tätä varten on duunia tehty. Niin se lähtikin kulkea siitä tosi hyvin, että viimeinen vitonen tuli tosi kovaa. Työtä on tehty myös totta kai ajatellen Helsingin MM-kisoja ja siellä 50. Mites tällainen 50 alimatka MM-urakkaa palvelee? No sanotaan näin, että 50 tässä on tähdätty koko kausi, mutta tämä tekee tosi hyvää tämmöinen pieni vauhdikas nykäsy tässä ennen noita MM-kisoja. Nyt alkaa sitten viimeiset viikot harjoittelu sinne ja hyvältä näyttää. Minkälaista tuo kävelijän viimeisten viikkojen harjoittelu on, kun 50 valmistaudutaan? No maanantaina alkaa nyt 2 viikon kovempi jakso ja sitten sen jälkeen on 2 viikkoa tämmöistä oikeastaan latailua ja viimeinen viikko on tankkailu ja kevyttä harjoittelua. Siinä se rupeaa olemaan paketissa sitten. Millä lyhyesti tavoite MM Helsingissä? No siellä on tavoite 16 sakkia. 35901 meni Eurooppa Cupissa, niin sitä lähdetään parantamaan mahdollisimman paljon. Katsotaan. Aika näyttää. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Kävelykilpailussa on ykkönen ja kakkonen jo tovin aikaa olleet maalissa, ehtineet poistua pukukopin puolelle. Kisan kolmonen on tulossa tässä, Jarkko Kinnunen, Jälesjärven Jalas, joka kävelee hyvin lähelle omaa ennätystään, joka on tänä vuonna tehty 1.34 tasan. No kyllähän jää sitä minuutin, mutta hyvin lähelle omaa tasoaan joka tapauksessa. Ja näinhän nyt palkitaan sitten palkintojen jaossa Kalevan kisojen pronssimitalilla. Eli Jarkko Kinnunen kolmantena miehenä maaliin, näin on mitalikolmikko valmis, Antti Kempas, Jani Lehtinen ja Jarkko Kinnunen. Jatketaan kävelyn maalintulon jälkeen taas täältä haastattelupisteestä. Naisten moukarin voittaja Sini Pöyry, onnittelut mestaruudesta. Kiitoksia.
Hyvä oli varmasti se, että sarja oli tasainen. Huono on se, että se toivottu piikki jäi tulematta, vai? No joo, kyllä mä odotin itse jonkun verran parempaa tulosta. Mulla ei oikeastaan tänään onnistunut yksikään heitto ihan kunnolla, mutta tietysti mestaruuteen voi olla tyytyväinen. Mistä se onnistumisen puute johtuu? Mitä jäit kaipaamaan? No, siitä on ihan pikkusen vaikea sanoa, mutta kyllä se tekniseltä puolelta ilmeisesti kuitenkin oli, että ei ihan loksahtanut palaset vieläkään kohdalleen. Uskotko, että 3 viikossa palaset saadaan kohdalleen niin, että Helsingissä lentää pitkälle? Kyllä mä uskon sillä, että harjoituksessa on kuitenkin tullut hyviäkin heittoja, että välillä se kuskiheitto oli ihan vähän. Että kyllä mä ihan luottavainen, että ei mitään syytä huoleen pitäisi olla kuitenkaan. Ja tietysti tuo valintakin on vielä tekemättä, Merja Korpelallakin on mahdollisuus. Tällä kaudella naisten moukarikisoja aika vähän, eliittikisoissakin vain kerran. Onko se huono juttu? Totta kai olisin toivonut, että meilläkin olisi ollut isoja, hyviä, kovia kisoja Suomessa. Että ollaan nyt jouduttu vähän pienempiä kisoja käymään, mutta toki meillä hyvä kilpailutilanne sikäli on, että kun Merja on hyvin heittänyt myös ja muutkin tytöt. Että tai aina niitä kaipaisi, eliittikisoja ainakin. Vielä lyhyesti, naisten taso moukarissa maailmalla on hurja, pieni tulosveikkaus. Paljonko tarvitsee Helsingissä heittää, että pääsee loppukilpailuun? No, lähelle 70. Onko siihen eväitä? On varmasti. Hyvä, kiitos. Kiitos. Naisten korkeushyppykilpailu meneillään, 6 kilpailijaa jäljellä. Riman korkeus 175, Tiina Haapanen, Paimion urheilijat ja toinen yritys. Toisella yli. Tiina on toinen, joka on ylittänyt tämän 175. Toinen ylittäjä on luonnollisesti kilpailun ainoa voittajasuosikki Hanna Mikkonen. Tiina hyppää sikäli ihan mukavasti, että hän on tällä kaudella hypännyt 176, eli hyppää vain sentin päähän kauden parhaastaan. Korkeushyppypaikalla Tiina Hakanen, Tampereen Pyrintö. Ensimmäinen yritys. 178. Hän pudotti kerran 175, mutta nyt menee todella hyvin. 178 ylittyy ensimmäisellä ja se on itse asiassa hänen oma ennätyksensä. Ennätys paranee sentillä ja tällä hypyllä hän menee korkeushyppykilpailun kärkeen ainakin vähäksi aikaa. Riman korkeus edelleenkin. 178 yleinen Kirin Alina Mattila hyppyvuorossa. Tällä kaudella 183 eli ennätyksensä hypännyt Alina ylittää ensimmäisellään 178. Ja nyt hän jakaa Tiina Hakasen kanssa ykköspaikan. Heillä on täsmälleen samanlainen pöytäkirja, joten kaksi naista selvittänyt 178. Tiina Haapanen, Paimion urheilijat, seuraava yrittämässä samasta korkeudesta, 178. Ja hänellä on kuten kahdella aikaisemmalla yksi pudotus aikaisemmista korkeuksista. Ja vaikka osuu aika voimakkaasti rimaan, niin siitä huolimatta se jää kannattimille, joten Tiina Haapanen sivuaa omaa ennätystään. Ja tällä hetkellä meillä on 3 naista, jotka johtavat korkeushyppykilpailua täsmälleen samanlaisella hyppysarjalla. Naisten korkeus 181 on riman korkeus, Niina Masalin HKV hyppyvuorossa. Ja noin, Masalin menee ensimmäisellään yli 181 ja sivuaa saman tien omaa ennätystään ja tekee siinä kauden parhaansa. Ja on se ensimmäinen nainen, joka ylittää tämän 181. Siitä ovat pudottaneet Tiina Hakanen ja Alina Mattila. Ja Hanna Mikkonen on edelleen luonnollisesti myöskin kilpailussa mukana. Hyppypaikalla Hanna Mikkonen, Ruoveden Pirkat vasta toistamiseen tässä kilpailussa. Ensimmäinen hyppy, 175, onnistunut suoritus. Tällä hetkellä tuloslistassa 5. Nyt siis 181 ja tyylikkäästi yli, joten tällä hypyllä alkaa jo tilanne vakiintua.
odotetulle tasolle. Tästä pitää kuitenkin vielä kiivetä ylöspäin ennen kuin mestaruus on varmaan sitten jahtaamaan uusia ennätysnumeroita. Naisten korkeusypäisytilanne se, että riman korkeus 181 ja Tiina Hakanen Tampereen pyrintö toisella yli. Hakanen on parantanut tässä kilpailussa ennätystään jo 4 senttiä ja näin ollen se tietää sitä, että Mikkonen, Masaliin ja Hakanen ovat nyt ylittäneet 181. Ja seuraavana vastausvuoroon viime vuoden mestari Aliina Mattila Yläneen Kiri. Hänellä pitäisi myöskin olla tähän mahdollisuudet. Tällä kaudella hypätty ennätys 183 ja jatkoa saadaan. Tästä tulee Suomen tasoon nähden todella hyvä kilpailu. Eli myöskin hän ylittää tämän korkeuden ja jatkaa kamppailua vielä kovemmistakin sijoituksista, mutta totta kai Mikkonen pätee edelleenkin ykkössuosikkina, mutta hieno taso naisten korkeushyppykisassa jo nyt. Antti Kempas, Suomen mestari 20 kilometrin kävelyssä, ensimmäinen mestaruus uralla ja se maistui makealta, kuten kuulimme Tapio Suomisen haastattelussa. Jani Lehtinen hävisi hieman yli minuutin ja pronssin nappasi Jarkko Kinnunen. Kuulan työntöön, Koni Karlsson, Barkas IF työntö vuoroon. Timo Aaltonen aloitti 18.41. Koni on työntänyt tällä kaudella 19.59 eli avasi kautensa Kuula karnevaaleissa oikein toden teolla. Vuoden 2002 ja 2001 Suomen mestari. Ennätys komea 20.78, mutta niin kuin tiedetään, niin Konin oikeastaan 2 viimeistä kautta ovat menneet sairastellessa. Ja mielenkiintoista nähdä nyt sitten, onko hänestä haastamaan Tiisanoja ja Reinikaista lähinnä sikäli, että hänelle myöskin avautuisi mahdollisuus jopa kisapaikkaa. Se vaatii kyllä kovia tuloksia, kovia parannuksia. 20.50 hän on se A-raja, mikä pitää selvittää, koska Tiisanoja on sen tehnyt. Ja avaus on sellainen 19,5-metrinen. Eli ihan sille tämän kauden omalle tasolleen Karlsson avaa tämän kilpailun. Meillähän on vain 2 työntäjää, Ville Tiisanoja ja Teppa Reinikainen, jotka ovat ylittäneet 20 metriä. Ja se on aika poikkeuksellista Suomessa viime vuosina. Meillä on yleensä löytynyt se vähintään 4 miestä päälle 20 työntäjiä. Karlssonin avaus 19.32. Seuraavaksi tulee sitten mies, jolla myöskin on ollut näitä pieniä ongelmia viime kausina lähinnä. Kadonnut tekniikka on sotkenut olympiavoittaja Arsi Harjun tämän kauden ja viime kausikin meni hieman alavireisesti. Tänä vuonna on väläyksenomaisesti nähty suorituksia, jotka jo lähentelevät sitä normaalitasoa. Kauden paras on 19.99, mutta Kuula karnevaaleilla tyyli oli aivan sekaisin. Nyt tulee avaustyöntö, joka näyttää, että silloin kun tekniikka on kohdallaan, niin Arsi Harju alkaa paukuttaa näitä tuloksia, mutta hänen kohdallaan pitää nyt muistaa se, että tältä kaudelta ei ole A-rajan tulosta, eikä myöskään viime kaudelta, ja viime kauden tuloshan pätisi silloin, kun nimetään MM-joukkue, joten nyt tähänkin pitää tulla vielä reilu parannus, mutta nyt meni 20 rikki ensimmäisen kerran pitkään aikaan, 20.11, ja Arsi Harju Perhon Kiri virittelee pientä yllätyksen poikasta. Riman korkeus 184 ja Hanna Mikkonen hyppy vuorossa. Tämä on Hannan toinen yritys tästä korkeudesta, eli pientä takertelua siellä on nähtävissä ja yllättävän kovaakin takertelua. Hannahan hyppäsi Suomen ennätyksen 192 Tampereen eliittikisoissa. Sitten tuli pieni loukkaantuminen, joka on näköjään ainakin tämän perusteella aika dramaattisesti vaikuttanut Hannan kuntoon. Hän toki johtaa korkeushyppykilpailua vielä, mutta niin kuin pöytäkirja kertoi, niin vaikeuksia on. Mukana ovat hänen lisäkseen Tiina Hakanen ja Aliina Mattila sekä Niina Masaliin.
kuullaan töitä paikalla. Eletään sitten taas jännityshetkiä. Kilpailu on viritetty nyt sillä tasolle, että kun seuraavana tulee vuoroon Tepa Reinikainen, niin pohjalla on tosiaan Arsi Harjun 20-11. Tepa on parantanut aika tasaisesti, mutta pienin askelin tämän kauden aikana 20-20 Kyröskoskella. Tietää sitä, että tämä monessa karsintakilpailussa koulutettu kuula mörssäri aika tiukan näköisenä tähtää sinne parempiin lukuihin kuin mihin olympiavoittaja kykeni omassa suorituksessaan. Tepakin tarvitsisi tietysti ennen kaikkea itsetunnon takia näitä vielä kovempia tuloksia, mutta uskotaan siihen, että aikaan hänen puolellaan polvivammat ovat kiusanneet miestä jo muutaman kauden. Nyt näyttää siltä, että ei ihan pärjää, menee Carlsonin kanssa aika tasoihin. Eli Carlsonin työntö oli 19.32. Harju pitää ykköspaikkansa tämän jälkeen. En tiedä, järkyttyykö Tepa siitä Arsin kovasta avauksesta, mutta muistetaan tosiaankin se, että Tepalla on viime kaudelta A-rajan tulos 20.50 ja 5 työntöä jäljellä tässä kisassa. Avaus 19.36, hän menee 4 sentillä ohi Conny Carlsonista. Ville Tiisanoja on sitten seuraavana työntövuorossa. Tämän kauden selvä ykköstyönteemme 20.64 on Villen tämän kauden paras tulos. Ja hän on siis meidän ainoa työnteemme, joka on tämän niin sanotun A-rajan pystynyt selvittämään, A-raja 20.50. Ville on myöskin esiintynyt hyvin tasaisesti tämän kauden eliittikisoissa. Ainoastaan kuortaneilla Joakim Uusseen tällaisiin maailmanluokan tuloksella voittoon. Muuten on Tiisanoja pokannut voiton. Ja mikä on ensimmäinen työntö? Se on sellainen vajaa 20. Eli ensimmäisen kierroksen jälkeen, vaikka 2 työntäjää vielä jäljellä onkin, niin Arsi Harju kilpailua johtaa. Eli Arsilta ihan hyvät tervehdykset koko porukalle. Jos vihdoinkin perholaisen tekniikka alkaisi olla kunnossa, niin se tietäisi silloin sitä, että hän myöskin alkaa tehdä tulosta, koska kaikki tiedot kertovat kyllä siitä, että fyysiset ominaisuudet pitäisi olla kunnossa. Tiisanojan avaus 19.66, Harju johtaa 20.11, Tiisanoja tällä tuloksella kakkosena ja kolmantena on Tepa Reinikainen 19.36. Ottelijoiden päivä päättyy ratakierroksen juoksuun, toinen erä. Kilpailua johtava Tatu Pussila juoksee 4:ttä rataa ja kakkosen oleva Antti Miihkinen juoksee 5:ttä rataa. Normaalioloissa Pussila ja Miihkinen ovat aika tasavahvoja tällä matkalla. Sellainen 52 sekunnin aika on molemmilla normaali suoritus. Ei unohdeta muitakaan. Aki Heikkinen, Espoon Tapiot, juoksee 2:ta rataa. Matti Westerinen, sama seura, 3. rata. Sitten tosiaan Tatu Pussila, Oulun Pyrintö, joka johtaa 4 lajin jälkeen. 400. Antti Miihkinen, Vihdin Viesti, 500. Teemu Rautiainen, Äänekosken Urheilijat, 600. Ja Jukka Väkeväinen, Lappajärven Veikot, rata 7. Pussila oli Eurooppa Cupin ykkösdivisionan ottelussa Jyväskylässä 2 viikkoa sitten hyvässä vauhdissa, mutta korkeudessa hän jäi ilman tulosta. Oli kuitenkin mukana hyvällä panoksella nostamassa Suomen 10-ottelujoukkueen Superliigaan. Nyt hän ottelee sellaista tahtia, että 7500 pistettä on haarukassa. Mutta ensin pitää juosta tämän matkan hyvin ja sitten huomenna vielä taistella läpi 5 rankkaa lajia. Alussa näyttää siltä, että Teemu Rautiainen pitää parasta vauhtia. Hänkin on kelpo ottelija, jonka ennätys on 7362 pistettä. Mutta ynnätään niitä pisteitä sitten huomenna, kun ottelu pääsee siihen vauhtiin, että katsotaan kuka pystyy ja minkälaisiin ennätyksiin. Nyt mennään kuitenkin ensimmäisen päivän päätöslajia. Ja Miihkinen Pussila tulee tasaisena kaksikkona, niin kuin tilastojatkin kertovat aikaisemmista otteluista. Ja yleensä tämä on sen verran rankka laji ensimmäisen lajin päivän päätöslajina, että lopussa vielä nämä tilanteet hieman tasoittuvat, mutta edelleenkin tilanne on se, että
Väkeväinen tässä on menossa kohti erävoittoa ja menee aika ylivoimaiseen tapaan erävoittoon. Pussila ottaa kakkostilan. Väkeväinen juoksee todella hyvin, 50-40. Pussila on kakkonen ja tässäkin lajissa Miihkinen häviää hänelle. Ja se tarkoittaa sitä, että ensimmäisen päivän jälkeen Tatu Pussilan johto on reippaanlainen. Mutta tämän erän ykkönen tällä matkalla Jukka Väkeväinen, Lappajärven Veikot, 50-40. Ja jos nyt arvioin tuota Pussilan aikaa, niin se on siinä 52 sekunnin tasolla suunnilleen, eli hänelle ihan normaali suoritus. Saattaa olla muutaman satasosan alle, mutta en lähde sitä arvailemaan sen tarkemmin. Aikahan kuitenkin napataan virallisilla kelloilla ja se kertoo paljon tarkemmin kuin nämä meidän epäviralliset aikamme. Mutta erän ykkönen Jukka Väkeväinen, 50-40. Kuulan työntöön ja toinen työntökierros. Timo Aaltonen siellä työnsi 18.53, eli paransi hivenen. Hän on kilpailussa kuudentena, mutta työntövuoroon tulee nyt kilpailussa neljäntenä oleva Koni Karlsson. 19.32 hänen avauksensa. Harju johtaa, Tiisanoja kakkosena, Reinikainen kolmantena, Karlsson neljäntenä. Tutut nimet siis kärjessä. Mika Vasarahan puuttuu näistä meidän kärkityöntäjistämme loukkaantumisen vuoksi kilpailusta, mutta nyt siis Karlsson ja häneltä kurataan ja katsellaan sitten tuleeko parannusta. Tulee! Karlssonkin alkaa lähestyä sitä 20 metrin viivaa. Näin tässä saadaan vielä ihan mielenkiintoiset asetelmat kyllä. Näitä paria viimeistä viikkoa silmällä pitäen, koska muistetaan nyt se, että tässä on vielä Lappeenrannan eliittikisat ja Helsinki GB, sellaisia tulevia näyttöpaikkoja. Ja kun tämä alkaa tiukalle mennä, niin silloin tietysti myöskin aika käytetään loppuun saakka hyödyksi. 19.81 tietää sitä, että Koni Karlsson on nyt vuorostaan kilpailun kakkospaikalla ja tekee siinä luonnollisesti kauden parhaansa myös. Ja saattaahan muuten olla, että kalenterista löytyy näiden kahden kilpailun lisäksi muitakin merkintöjä, jos ihan tiukaksi menee, koska nythän taso alkaa nousta niin kuin pitääkin silloin, kun näitä hienoja juhlia odotetaan. Eli Helsingin MM-kisoja tarjolla olisi yksi paikka ainakin. Ja sekä Harjun että Karlssonin kohdalla pitää kuitenkin vielä sen verran jarrutella, että niin kuin on todettu, ja parempi jarrutella ajoissa, eli ensin pitää saavuttaa se A-raja. Mutta Harjun avaus oli todella mainio, ja nyt tulee jatkoa. Ja jatko on edelleen sitä luokkaa, että kyllä tästä voi odottaa jo pientä pommia sekä Konnilta että Arsilta. Sen verran hyvältä näyttää molempien osalta. Eli Harju jatkaa nyt ihan toisenlaista sarjaa kuin karnevaaleilla, jossa oli 6 rastia pöytäkirjassa kilpailun päätyttyä, eli 6 yliastuttua työntöä. Nyt ensimmäisellä 20.11 ja toisella tulee ihan hyvä jatko ja ilmekin näyttää ihan toisenlaiselta kuin viikko sitten. Ei tässä mitään hätää ole tällä hetkellä. Aikaa on paljon ja homma alkaa luistaa niin kuin parhaana päivinä 19.87. Miesten kymmenottelun 400 metriä siinä ensinnäkin ne tulokset. Väkeväinen, Mylläri, Pietilä, Pussila. Poimitaan nämä sieltä ja sitten sen jälkeen tietysti ottelun tilanne ensimmäisen päivän jälkeen. Ja se on tässä. Tatu Pussila 3862, Jukka Väkeväinen siinä 160 pistettä jäljessä. Ja nämä tulokset kertovat siitä, että jos huomenna edetään normaaliin ottelutahtiin näiden miesten osalta, niin noin 7500 pisteeseen tässä ollaan tähtäämässä. Naisten 1500 metriä ja tässä lähtölistaa. Siellä on yksi ainoa voittaja. Suosikki hän on numerolla 1 juokseva Johanna Risku. Ja kun vielä muun muassa Järvenpään sisarukset eivät juoksussa mukana ole, niin se vain lisää sitä tosiasiaa, että muut sijoitukset ovat sitten tarjolla Riskun jälkeen. Tietysti sillä edellytyksellä, että mitään loukkaantumisia tai muita ei tässä tapahdu. Johanna Riskuhan on valittu jo maailmanmestaruuskilpailuinkin, eli Johanna on tällä kalla esittänyt erittäin vahvaa ja hienoa kuntoa, ja tämä on hänen päämatkansa, vaikka hän myöskin juoksee toki 3000 metrin esteitäkin ja omistaa sillä matkalla Suomen ennätyksen. Eli numero 1 on Johanna Risku,
Turun urheiluliittoa edustava juoksija. Siinä numero 6, hän on Minna Nummela, HKV, joka 4 vuotta sitten voitti tällä matkalla Suomen mestaruuden juuri ennätys aikaan siltä vuodelta 14.63, mutta hänenkin osaltaan, niin kuin tämän kauden tilastoaika kertoo, niin loukkaantumiset ja muut asiat ovat sotkeneet kehitystä oikein kovasti. Johanna Riskun ajat tässä eivät pidä paikkaansa. Hän juoksi Rooman GB-illassa 4.06.85, eli kaikkien aikojen tilasto kakkoseksi. Edellä on ainoastaan Sinikka Tyynellä, Suomen ennätysajalla 4.06.01. Tarja Vesaluoma on tämän kauden tilasto kakkonen, ja kun hän on jäljessä 20 sekuntia Johanna Riskua, niin se kertoo tällä hetkellä siitä, millä tasolla tällä matkalla muuten ollaan kotimaisessa kilpailussa. Eli Johanna Riskun aika on jo sitten ihan kansainvälisen tason aika, siitä hän ei pääse minnekään. 4.06.85 on siis tämä Johannan ennätysaika. Ja se on vain vajaan sekunnin todellakin Sinikka Tyynelän Suomen ennätyksestä, joka sekin on näitä lähes iäisyysennätyksiä, eli vuodelta 1977 Tyynelän Suomen ennätys on. Mutta nyt katsotaan sitten, millaista vauhtia tässä pystytään ylipäätään pitämään. Eli totuus on se, että jos tässä Johanna joutuu yksi vauhtijuoksua tekemään, niin ei se kovin helppoa tule olemaan. Nyt vaikuttaisi siltä, että Saaras Kyttä, Liedon Parma, on ensimmäinen, joka haluaa lähteä vauhtia pitämään. Kaiken kaikkiaan 15 naista kilpailussa on mukana. Ja jos täällä haluaa sitten Nummelan, Riskun ja Vesaluoman lisäksi joitakin kilpailijoita nostaa esiin, niin Riina Tolonenhan on viime vuosina kuulunut myöskin näiden meidän keskimatkojemme kärkinimiin. Riinallakin sama tilanne, eli syystä tai toisesta kehitys on pysähtynyt aika rajusti. 4.14.48 on ennätys. Tämän kauden tilastoaika 20 sekuntia, noin 20 sekuntia heikompi. Eli tässä on ollut oikeastaan kevään ja kesän aikana vähän keskusteluakin siitä, että minne nämä ovat kadonneet, nämä meidän lahjakkaat 800 ja 1500 metrin juoksijat. Ja Tuimalan sisarukset puuttuvat kokonaan tästä juoksusta. Ja hehän kuuluvat myöskin tähän samaan ryhmään vielä, kun näistä meidän nuorista lahjakkuuksista me puhutaan. Mutta laji on raju tietysti, ja kun harjoitusmäärät kasvavat, niin sitä myöten kasvavat myöskin nämä loukkaantumisriskit. Ja näin ollen eletään sitä tilannetta, mikä nyt on kentällä nähtävissä. Eli Johanna Risku meidän yksinäisenä tähtenämme. Ja sitten kasillahan tilanne on se, että Mari Järvenpää on ilman muuta sellainen kevyesti tuikkiva tähti, joka kotimaan rataja hallitsee Riskun kanssa. Niin, ja sitten siinä on se toinen totuus, joka aina pitää muistaa, että urheilijalle pitää olla se rohkeus lähteä tavoittelemaan kansainvälistä seuraa, ja kun ei pääse heti kultaiseen liigaan ja muihin näihin suurtapahtumiin, niin tekee niin kuin Risku, joka omatoimisesti on lähtenyt kiertämään pienempiä kisoja Keski-Euroopassa, sieltä löytänyt sopivan kovan vastuksen joka kilpailuun, ja se on kiistatta kehittänyt hänen tätä sietokykyään kovavauhtisissa kisoissa, koska nykyisin kun juoksee sijoille 10 ja 12, niin kuin hän on tehnyt näissä aika kovissa GP-kisoissa, niin pitää muistaa se, että hänen edellään silloin on puolitusinaa venäläisiä tai puolitusinaa kenialaisia, joista puolet putoaa pois arvokisoissa. Ja näin on hänen rankinginsa jossakin arvokisoissa on huomattavasti korkeampi kuin nämä sijat, joihin hän yleensä joutuu tyytymään näissä kovissa vauhtijuoksuissa. Ja sitten tietysti kestävyysjuoksussa se kaikkein tärkein asia myös, että on saanut harjoitella terveenä ja on pystynyt ehjiä kausia tekemään, ja se on ratkaisevaa. Ja tämä satsaus, Johannakin on paljon harjoitellut ulkomailla, ja sehän on kestävyysjuoksussa yksi tärkeimpiä kulmakiviä, koska kyllä nykypäivänä aika vaikeaa on kuvitella, että kestävyysjuoksia kansainväliselle tasolle syntyy sillä, että kotimaassa juostaan. Kyllä pitää paljon satsata, niin kuin Johannakin on tehnyt. Ja nyt takasuoralla alkaa tapahtua sellaisia asioita, että siellä alkaa 3 juoksijan ryhmä pikkuhiljaa erottautua, ja he ovat juuri Johanna Risku, Tarja Vesaluoma ja Minna Nummela. Eli nämä juoksijat, joiden voisi kuvitella tässä nyt sitten jonkunnäköiseen kilpaan keskenään pystyvänkin, löytyykö sieltä sitten seuraavasta kaksikosta haastajaa. Johannalla tässä tilanne on se, että kyllähän enemmän vain tarkkailee juoksua, kun tässä ei tietenkään mitään huippuaikaa missään tapauksessa pystytä juoksemaan. Hän tarkkailee tilannetta ja seuraa, miten tässä kannattaa tehdä. Riina Tolonen on kilpailussa nyt 4. ja on Nummelaa jäljessä sellaiset 5-6 metriä. Nyt alkaa Risku irrota, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle kevyellä rullaavalla askelilla, johon Risku karkaa omille teilleen, mutta se nähdään sitten, että pystyykö siinä todellakin Riina Tolonen haastamaan vielä kaksikko Tarja Vesaluoman ja Minna Nummelan. Risku menee siis omia menojaan.
Ja Johanna, koko ajan kaikki nämä juoksut varmasti palvelevat keskittymistä Helsingin maailmanmestaruuskilpailuihin, koska siellä nähdään sitten tämä todellinen taso. Ja Johannalla kerivoimaakin riittää. Ja kun muistetaan todella tämä 4.06.85 pohjalle, niin siitä on hyvä lähteä ponnistamaan sitten arvokisoihin. Tosin siellä pitää juosta, se muistetaan myös, pitää juosta kovia juoksuja useampia. Siellä ei yksi juoksu pelkästään riitä. Sieltä puuttuvat nämä kuuluisat jänikset vielä kaiken lisäksi, jotka ovat viime vuosina aika totaalisesti päässeet kyllä niin myöskin tuomaan tätä kuuluisaa inflaatiota koko kestävyysjuoksuun. Mutta nyt tulee Johanna Risku, hänen Suomen mestaruutensa. Sitä ei himmennä mikään. Se on tämän matkan neljäs Suomen mestaruus Johannalle. Aikaa katsella kelloa, aikaa katsella vaikka minne. Ja aika painuu 4.20 tuntumaan. Minna Nummela on kakkosena. Risku voittaja on Suomen mestari. Nummela tulee kakkoseksi. Tarja Vesaluoma kolmanneksi. Näin tämä ennakkoon mainostettu kolmikko pitää myöskin paikkansa. Siinä ei siis mitään yllätyksiä päässyt tapahtumaan. Johanna Riskulle tämän matkan neljäs Suomen mestaruus ja epävirallinen voittoaika Turun Urheiluliiton juoksijalle 4.22.10. Teppa Reinikainen kuulantyöntö paikalla. Toinen kierros on menossa. Hänen avauksensa 19.36 oikeuttaa neljänteen tilaan. Nyt tulee Petrausta tulokseen, mutta eipä taida tulla tarpeeksi paljon. Jaano saattaa ohittaa Ville Tiisanoja, joka ensimmäisellään työsi 19.66 ja tulee työntövuoron vasta Tepan jälkeen, mutta ei pärjää Harjulle, eikä pärjää mitä ilmeisimmin myöskään Koni Karlsson. No, se menee kyllä ihan senttipeliksi. Häviää Karlssonille 3 senttiä tässä kohdassa. Ville Tiisanojen vastausvuoro tulee tässä näin. Eli siitä lähtee Villen työntö ja nyt menee yli 20 metrin. Ja se tietää silloin sitä, että Arsin 21.11 on tässä nyt vaarassa. Tiisanojen avaus oli 19.66. Ja tämän kauden ehdottomasti meidän ykkösnimemme kuularingissä taitaa nyt ottaa siellä myöskin isännän otteen haltuunsa niin kuin tekeekin. Eli 20.19 ohittaa Arsin 8 sentillä. Haastattelupisteessä Johanna Risku ja tässä totesit ennen kuin tänne tultiin, että oli nihkeä juoksu tänään. Niinkö oli? No kyllä oli joo. Että se nyt tullut vähän, oli aika tiukka kisaputki tossa ja osakin kisoista meni ihan hyvinkin ja se käy jalkojen päälle ja nyt tämän viikon on sitten palautellut ja treenaillut tuo pururadoilla enemmän ja kyllä tämä radalle tullut ensimmäistä kertaa, niin tuntuu, ettei tässä ihan heti päässä vauhtiin. Milläs tuo vauhti haetaan sitten kohti koti MM-kisoja? No tässä nyt tulee hiukan treenitaukoa, että pari kisaa vielä, jotka on ihan hyviä kisoja, Lappeenrannassa ensi viikolla 8 ja Helsinki GPS tonni 5 ja sen jälkeen sitten siihen muutama tosi kova irtiottava reeni, niin kyllä mä uskon, että siitä löytyy se sopiva. Yksittäisessä juoksussa olet jo maailmanluokan aikoihin pystynyt tonni 5:llä. Mites kun mennään MM-kisoihin, juostaan toivottavasti 3 kierrosta, eli alkuerät, välierät, loppukilpailu, niin löytyykö siihen paukkuja? Joo, mä luulen, että se ei ole mulla se ongelma. Että kyllähän tuo maailmalla liikutaan, että se on niinku se ongelma. Ehkä että kovaa pitää mennä itsekin ja parantaa niitä ennätyksiä, jos jatko kierrokselle mieliin. Eli 358 oli Venäjän mestaruuskisoissa tuossa voittaja just juossa, niin se on hyvä muistutus, että kyllä tässä vielä matkaa on, että samalla suoralla ja suoran loppupuolella, mutta en mä usko, että se on ongelma, että kun pääsee jatkokierrokselle, niin kyllä se menee sitten pelkällä tsempilläkin sitten, että ei siinä ole se ongelma. Mites muuten on esteiden tilanne jossakin vaiheessa? Sekin taisi olla aika vakavasti tuossa rinnalla mukana. Mikä on arvojärjestys tällä hetkellä? No kyllä se tänä vuonna on ollut ihan alusta asti tunni 5 päämatka. Että esteet vaatisi sitten omalaista harjoittelua ja etenkin paljon kisoja ja niitä mulle ei ole. Niin sitä on vähän vaikea lähteä kisaamaan MM-kisoissa esimerkiksi. Hyvä, mutta tunni 5 kuitenkin. Kiitokset tästä. Kiitti. Kuulla paikalla. Kilpailu tiivistyy. Arsi Harju on mennyt 2 sentillä kilpailun johtoon 3 kierroksella 20-21 ja nyt sitten Ville taas vastausvuorossa. Tiisanoja sukunimeltään edelleenkin. Ja nyt tulee sellaista huutoa, että kuula kaartaa nyt selvästi pisimmällä tässä kisassa ainakin toistaiseksi, mutta sanotaan nyt 3 kierrosta vielä jäljellä, vai puolet kisasta on käyty, mutta nyt alkaa olla Villen
huudossa sellainen saatto perässä, että se tuo pari senttiä lisää ja hän ohittaa jälleen Harjun ja menee listan ykköseksi. Tähän työntöön saadaan mittaa 20.42, mutta uskon Antero, että tästä vasta kilpailu alkaa, 3 työntöä jäljellä. Naisten 10 kilometrin kävely on edennyt niin pitkälle, että julistetaan hetken kuluttua Suomen mestari. Outi Sillanpää, Turun Veikot, tämän matkan ylivoimainen ennakkosuosikki, tulee myöskin ylivoimaisesti tämän matkan Suomen mestaruuden voittamaan. Tällä kaudella 49-47 ajan kävellyt Sillanpää on hallinnut kävelyä alusta pitäen. Ja kello kertoo, että tässä mennään kyllä, jos tahti jatkuu nyt samanlaisena, niin kauden kotimaiseen kärkiaikaan. Ennätys Sillanpäällä on 47-39. Ja hänen jälkeensä, niin kuin sanottu, niin kohtuullisen pitkää on tyhjää ennen kuin sitten seuraava kävelijä saadaan tänne stadion alueelle. Sillanpää on voittanut tämän matkan Suomen mestaruuden 5 kertaa. Sekin kertoo siitä ylivoimasta, mitä tällä matkalla hänellä on ollut. Ja tämä on tietysti, niin kuin sanottu, vähän sama tilanne kuin miestenkin puolella. Siellä saatiin kilpailuaikaan, mutta tässä tapauksessa nyt sitten Sillanpää on joutunut. Hän lähti jo tässä stadion alueella ensimmäisten kymmenien, ensimmäisten satojen metrien aikana täysin omaa vauhtia menemään. Hän on myöskin ainoa suomalaiskävelijöistä tänä vuonna, joka on pystynyt 50 minuutin ajan alittamaan. Seuraava tilastoaika on sitten 51-49. Ja siinä on sitten alle 52 minuutin kävelijöitä, löytyy muutamia kappaleita. Mutta niin kuin sanottu, että jos nämä erot pitävät loppuun saakka paikkansa, niin kuin tämä kävely vähän näyttää, niin minuuttien ero Outi Sillanpäällä seuraaviin on. Mutta se ei tietenkään himmennä yhtään 6. Suomen mestaruutta, mikä tulee aivan hetken kuluttua. Outi Sillanpää viimeinen 100 metriä ja Turun Veikkojen kävelijä Suomen mestaruuteen ajalla, joka painuu jonkun verran alle 49 minuutin. Ja hän parantaa tässä kauden parastaan noin minuutin verran. Ja kävelee ihan kelpo ajan sikäli, että jää ilman minkäännäköistä kirivastusta minuutin verran myöskin ennätyksestään. Outi Sillanpää, Turun Veikot, voittaja ajalla 48-39-33. Korkeushyppy paikalla, Hanna Mikkonen, 186, ensimmäinen yritys, 184 meni siis kolmannella ja nyt menee 186 ensimmäisellä ja se takaa hänelle myöskin Suomen mestaruuden tässä lajissa, jossa taso nousi aikaisempiin kilpailuihin nähden yllättävän hyväksi. Ihan positiivinen korkeushyppykilpailu. Ja seuraava kävelijä on sitten saapunut stadion alueelle. Hän on katsotaanpas nyt, onko hän Johanna Väliniemi vai Suvi Muinonen. Taitaa olla Johanna Väliniemi, kyllä. Turun Veikkojen kävelijä hänkin. Ja jos ja kun tilanne sellainen on, niin hän on tässä tekemässä kyllä aivan loistavaa kävelyä, koska hän on numero 12 Marika Ojanperästä. Joo, minäkin kyllä. Silloin ruvettaisiin puhumaan 5-6 minuutin parannuksesta. Joo. Marika Ojaniemi, Ojanperä, joka on kävellyt ennätyksekseen 52-15, eli hän on nyt kilpailussa kakkosena ja tulee kävelemään hienon kävelyn hänkin sikäli, että tällä kaudelta tilastoaikaa ei vielä löydy, mutta nyt tulee oma ennätys. Se on jo ihan selvä asia. Ja aina silloin, kun oman ennätykseen pystyy Suomen mestaruuskilpailuissa, niin se on kelpo suoritus se. Ja sitten Jaana Eskelinen, Pyhäselän urheilijat, hän kuuluu juuri niihin naisiin, jotka ovat tällä kaudella käveneet ennätyksensä 51-52. Eli hän tulee hyvin tässä omalla tasollaan ja lähentelee hänkin, eikä ainoastaan lähentele, vaan myöskin pystyy omaan ennätykseensä. Aina sillä pienellä varauksella, että nyt kun ei ole tietoa näistä minkäännäköisistä varoituksista ja muista merkinnöistä, niin jos kävely pysyy rytmikkäänä loppuun saakka ja teknisesti hyvänä loppuun saakka, niin silloin tietysti nämä sijat voidaan jakaa. Marika Ojanperä, Jalasjärven Jalas. Ja hänen aikansa noin 51 minuuttiin ja hivenen päälle. Ja se tietää silloin sitä, että hän parantaa ennätystään kutakuinkin minuutin. Eli mainio suoritus.
ja siitä palkinnoksi SM-hopeaa. Näin, loppuaika 51-05. Ja sitten seuraavana vielä otetaan maaliin pronssimitali nainen. Hän on Jaana Eskelinen, Pyhäselän urheilijat, joka hänkin kävelee tässä hyvän kävelyn, tekee oman ennätyksensä, parantaa sitä omaa ennätystään. Vajaan puoli minuuttia, 51-52 ennätys paranee nyt aikaan, epäversan aikaan 51-30. Jaana Eskelinen, Pyhäselän urheilijat, hänelle pronssia. Hanna Mikkosen mestaruus, tulos 186, kakkonen Niina Masaliin 181 ja kolmos tilan jakoivat Alina Mattila, viime vuoden mestari, ja Tiina Hakanen, joka kahdesti paransi ennätystään, molemmat tuloksella 181. Anna Mikkonen, suomalaisittain hyvä korkeuskilpailu, mutta voittaja ei tainnut kuitenkaan olla ihan täysin tyytyväinen. Niin, tytöt hyppäsi ihan hyvin, siinä tuli ennätyksiä. Mä seurasin ehkä niiden kisaa sitten enemmän kuin omaani, että on ihan iloinen niiden puolesta, mutta ei toi nyt välttämättä omalta kannalta nyt. Tietty voitto on kiva, mutta olisi voinut mennä paremminkin. Mutta ei kai kuitenkaan mihinkään suurempaan huoleen ole syytä. Ei varmaan, mutta kyllä tässä vähän parempia kilpailuja tarvitaan. Tää oli tosi vaikea, kun tarvii verytellä monta kertaa. Ja normaalisti karsinnan jälkeen on välipäivä ja tänään me hypättiin aamulla. Että monella tavalla tosi vaikea kilpailu, mutta näitä tulee. Mestaruus kuitenkin. Nyt meidän täytyy jatkaa tuonne kuulopaikalle. Kiitokset tästä. Kiitti. Tepa Reinikainen, Kangasniemen Kalske, neljäs työntökierros Tepalla tässä vaiheessa. Vaine 19.78, kaksinkertainen Suomen mestari on jopa mitalisijojen ulkopuolella, joten nyt tarvitaan sitten vähän lisää routia. Tuleeko siitä? Ei tule. Edelleenkin pysytään siellä 19,5 metrin tasolla, ja se on ihan selvää, niin kuin näkyy kyllä, että tästä on niin sanotusti tyytyväisyys kaukana. 19,36, 19,78 ja 19,31, se on Tepan sarja. Kilpailua johtaa Tiisanoja 20,42, Harju 20,21 ja Koni Karlsson 19,81 ja Reinikaisen työntö 19,40. Mutta kaksi kierrosta vielä jäljellä, ja muistetaan nyt, että nämä ovat sikeli ihme miehiä kyllä, että nämä saattavat vielä posauttaa kahdella viimeiselläkin kierroksella sitten raskaasta kilpailusta huolimatta niin kovia tuloksia. Pidetään ovea raollaan. Koni Karlsson seuraavana työntöpaikalle. Hänen kohdallaan tietysti tilanne on sikäli kutkuttava, että hän kamppailee Reinikaisen kanssa kolmospalkinnosta. Mutta kaksi on karkaamassa ja se ei varmasti kutkuta Konnia, joka tunnetaan kyllä kovana kilpailijana, mutta tosiaan Edmontonin menestysvuoden jälkeen alkoivat sairastelut ja sen mukanaan tuomat vaikeudet. Edmontonissa MM-kisoissa Konni paransi ennätystään ensin karsinnassa ja sitten vielä loppukilpailussa. Ja nyt matkaa niihin tuloksiin on noin metrin verran. Ja siihen niin kuuluisaksi tulleeseen A-rajaankin on vielä matkaa 70 senttiä. Mutta työntöjä jäljellä tämän mukaan lukien kolme kappaletta tässäkin kilpailussa. Mutta tällä ei kohennusta tulokseen tule. Eli hän pysyy edelleen kolmantena, 19.81 tulos toiselta kierrokselta. Ja näin ollen se tietää sitä, että neljäs työntökierros alkaa pikkuhiljaa huipentua. Kaksi miestä on pystynyt ylittämään 20 metriä tässä kilpailussa. Heistä ensimmäisenä tulee työntövuoroon Arsi Harju. Arsin sarja 20.11, 19.87 ja korjataan sen verran tietysti, että 20.21 on Arsin paras. Ja se on kolmannelta työntökierrokselta. Sen verran kuulotasosta tietysti kertoo Suomessa se, että Arsikin on vaikka voittanut kolmen Suomen mestaruutta, niin edellinen on viiden vuoden takaa vuodelta 2000. Joten kyllä meillä tässä lajissa tätä kilpailua on riittänyt ja kovia tuloksia on tehty ja myöskin hienoja suorituksia viime vuosina kansainvälisissä kilpailussa nähty. Ja siitä tietysti kaikkein suurimpana kruununa tämän miehen olympiavoitto Sydneystä vuodelta 2000. Ja ilahduttavaa on ilman muuta se, että Arsi on saanut ja saamassa
tekniikkaansa kuntoon. Siitä osoituksena tämä 20-21. Tuleeko sitten mahdollisesti lisää? Ei tule tällä, vaan nämä tanssahtelut tietävät sitä, että ollaan siellä 19.70 tuntumassa, mutta onhan tämä nyt ihan erinäköistä sarjaa kuin tällä kaudella Arsilla normaalisti, että siellä on näitä niin sanottuja kuuluisia puhtaitakin pöytäkirjoja nähty ja on nähty kilpailussa keskeyttämisiä, niin tämä sarja 20.11, 19.87, 20.21 ja 19.53 on ilahduttavaa, se on selvä asia. Niin, vajaa viikko sitten Kyröskoskella 6 yliastuttua hallitsematonta kilpailusuoritusta. Nyt 4 hyvä sarja tähän kilpailuun, mutta sekään ei vielä riitä, koska Ville Tiisanoja, joka on tiukka mies kilpailuissa, on tässäkin kisassa tällä hetkellä ykköspaikalla, eikä hevin siitä luovu. Ja kun tässä tietysti muistellaan niitä aikoja, jolloin Busse Graan ja Matti Yrjölä ensimmäisten joukossa ylittivät 20 metrin rajan, niin kyllä se edelleenkin on sen verran kova raja, että vaikka hirmutuloksia tehdään pitkin kautta, niin muistetaan nyt vaikka se, että Atenassa viime vuonna voitettiin olympiakultaa tuloksella 21-16. Ei se niin hirvittävän kaukana ole sitten, kun sellainen päivä sattuu kohdalle. Ville, 4. työntö, ja nyt ei tule mitään muuta kuin semmoinen huolimaton 20. Eli tästäkin voisi päätellä, että on paljon parempaa varaa, koska heti näki, että kaikki on ollut ihan tasapainossa ja sittenkin sellainen puoli huolimaton tööttäisy ja 20 metriä ja muutama sentti päälle. Naisten 1500 metriä voittaja Johanna Risku, Turun Urheiluliitto, 4.22.09. Minna Nummela, HKV, kauden parhaallaan 4.29.02, ottaa hopeaa. Ja Tarja Vesaluoma, 4.29.89, pronssia. Kiekon heitossa Niina Kelo, Järvenpään Palo, joka tällä hetkellä johtaa kiekkokilpailua aika selvällä erolla. Taso ei tässäkään lajissa aivan maailman huippua ole, mutta monipuolisuusurheilija näyttää mallia ja kiskaisee kaaren, joka vielä parantaa hänen tulostaan niin, että toinen mestaruus parin tunnin sisään on tosiasia. Ja tällä tahdilla näitä mestaruus- ja muita mitaleita sitten on tullut nuoruusvuosista lähtien siihen tahtiin, että tässäkin tulee Niinalle täysosuma. Heitto 51.06 ja se riittää tänään Suomen mestaruuteen naisten kiekon heitossa. Sarja tasainen, kaikki hyväksytyt heitot päälle 50 metrin. Kakkonen Pauliina Aalto hävisi sen verran reippaasti, että siinähän tulee eroa yli 3 metriä, yli 3,5 metriä. Riitta Laitinen, pronssi. Viides työntökierros. Tähän mennessä kaikki muut työnnöt ovat olleet yliastuttuja. Nyt puhisee sitten Tepa Reinikainen ringissä ja puhisee varmasti aiheesta, koska 19.78 on alakanttiin oikein pahasti. 20.20 on Tepana tämän kauden parassa. Ja L20 pitäisi alkaa jo lähteä ja ei vieläkään. Nyt on sellainen työntö, että Koni Karlssonin kolmospaikka on siinä hyvin lähellä, mutta niin kuin sanottu, niin se Karlssonin 19.81, sekään ei tietysti vielä, ja sen ylittäminenkään tietysti ei Riininkaista tyydytä. Tepan tilannehan on sikäli hyvä, että hänellä on viime vuodelta tämä niin sanottu A-raja, jolloin hänen valitsemisensa kisoihin on täysin mahdollista ja todennäköistäkin, mutta 19.69 kertoo siitä, että sarja on kyllä tasainen, mutta piikki puuttuu edelleenkin. 19.78 Tepan paras, se on toiselta työntökierrokselta. Jatkoa seuraa, kun Koni Karlsson tulee kuulla paikalle. Varmasti hieman samanlaisia ajatuksia hänellä on kuin Tepalla, että parannusta on tultava, mutta Konnin kohdalla pitää muistaa tosiaan se, että hän aloitti kilpailukautensa reilu viikko sitten, eli viime viikon tiistaina 19.17 sitten kuulla karnevaaleilla, parannusta 19.59 pari päivää myöhemmin, ja
Kalevan kisoissa täällä Porissa toisella kierroksella 19.81. Mutta vaikka ei koskaan itse ole ihan näitä tuloksia kuulossa työntänyt, niin kyllä sen jokainen tajuaa, että 70 sentin lisäys tulokseen, se on rankan uurastuksen tulos, se vaatii huippusuoritusta. Ja tällä kierroksella sellaista ei ihan tule Konnin kohdalle, mutta kyllähän edelleen kuitenkin ilmeisesti tällä tahdilla ehtii jossakin kilpailussa hyvin lähelle sitä A-rajaa, koska häneltäkin se puuttuu viime vuodelta. Ja muistamme sen ikuisen tarinan siitä, että se vaadittava A-rajan tulos on saavutettava tammikuun ensimmäisen päivän 2004 ja tämän vuoden heinäkuun 25. päivän välisenä aikana, 19.37. Ja tuttuun tapaan kaksi työntäjää vielä jäljellä, Arsi Harju. Ja omat rituaalit siellä kuntoon. Ja sitten rautapalloa pitkälle. Sehän se pelin henki on. Paratanut kauden parastaan 22 senttiä tässä kilpailussa. Kaksi työntöä päälle 20 metrin. Ja nyt alkaa sitten ehkä olla jo sellainen tilanne, että ovatko parhaat paukut Arsilta käytettynä. Näin vähän näyttäisi. Tämä työntö oli ensimmäinen yliastuttu hänen sarjansa. Mutta sekin on tullut niin moneen kertaan tässä myös todettua, että kuulan työtä, vaikka se näyttää tietysti silmiin hyvinkin helpolta tämä, niin kyllähän se niin arvoituksellinen tekniikka on, ja varsinkin kun on pyörähdystekniikasta kysymys, niin jos ei siinä kaikki elementit ole kohdalla, niin on päivän selvää se, että siinä saattaa yhtäkkiä tulla jopa muutaman metrin heittoja työnnössä, jos ei tekniikka ole paikoillaan. Tällä miehellä yleensä on tekniikka kohdallaan, koska jostakin syystä tämä niin sanottu pakitustyyli on ilmeisesti hieman varmempi tapa säilyttää työntötuntuma normaalin oloisena. Ja sehän on Ville Tiisanojan valinta, että hän työntää sillä perinteisemmällä tavalla kuulaa ja tekee sen hyvin tasaisesti. Vain yksi suoritus tänään on lipsahtanut alle 20 metrin, kolme muuta ovat enemmän tai vähemmän yli sen rajan. Johtotulos 20.42 kolmannelta kierrokselta. Ja edelleen taso pysyy samana, vaikka se nyt näyttää hieman siltä, että miestä itseäänkin harmittaa tämä suoritus. Välittömästi kun kuula lähtee, näkee ilmeistä, että kaikki ei ole kohdallaan, mutta taas kuitenkin päälle 20 metriä. Ja olisiko se nyt kieltämättä sitten, ja toivotaan, että se on merkki nimenomaan siitä, että sillä Villellä ne eväät niihin pitkiin työntöihin löytyvät sitten, koska kyllä jos tietysti puhisee näiden työntöjen jälkeen, niin sehän on vain lupauksia antavaa. Puhiskoon poika vaan rauhassa. Kyllä. 20.15. Joten tilanne on se, että Tiisanoja johtaa kakkosena Arsi Harju, kolmantena Koni Karlsson, neljäntenä Tepa Reinikainen. Tämä porukka on pitänyt tässä ryhmää kasassa ja nyt mennään sitten 5000 metrin juoksuun, jossa on ohitettu jo ajat sitten kilometrin väliaika. Se mentiin 2:50 ja lähestytään 2 kilometrin väliaikaa. Jussi Uutriainen, Simo Vannas ja sitten on Tuomas Jokinen. Tällainen ryhmä siellä on. Ilahduttavaa se, että Uutriainen, jonka kausi oli mennä täysin poskelleen tämän reisioperaation vuoksi, on yhtäkkiä tehnyt nyt sitten pikaisen paluun juoksuradolla. Hän kävi tässä pyyhkäisemässä jo, taisi olla puoli maratonin vai minkä Jussi juoksi. Ja sen perusteella sitten on juoksu yllättävänkin kovassa iskussa. 5.39 mennään 2 kilometriä ja Uutriainen, niin kuin sanottu, niin omaa kyllä erittäin vahvat ominaisuudet, jos vain saisi vihdoinkin muutaman kauden pidettyä itsensä sellaisessa kunnossa, että saisi terveinä harjoitella. Jussi johtaa, Simo Vannas kakkosena, Francis Kirva on kolmantena ja Francis sai juuri Suomen kansalaisuuden ja se tietää myöskin sitä, että hänet nähdään M-maratonilla. Hän on sinne sen rajan tehnyt, joten siinä mielessä on mielenkiintoinen mies radalla, vaikka onkin maratonari. Ja sitten
viides lenkki tässä on numerolla 5 juokseva Turun Veikkojen Juha Helsteen. Siinä on tämä viiden miehen ryhmä, josta nyt näyttäisi, että tällä nuorukaisella, eli Tuomas Jokisella, Liidon parmajuoksijalla, olisi pienoisia vaikeuksia. Hän on siis ryhmän viimeisenä ja häntähän on tituleerattu tämän suomalaisen kestävyysjuoksun ehkä seuraavaksi tulevaisuuden nimeksi. Hän on vuonna 1987 syntynyt, juossut tällä kaudella 14.22.16 oman ennätyksensä. Mutta sekin tietysti aika kertoo siitä, mistä on aina syytä puhua, että kestävyysjuoksussa, jos missä, se matka huipulle on äärimmäisen pitkä ja kivikkoinen. Meillä on näitä lahjakkuuksia nähty, jotka sitten loukkaantumista tai muiden vuoksi, kuten Samuli Vasala esimerkiksi, on joutunut uransa lopettamaan. Eli siinäkin mielessä niin rauhallisuutta hänen seuraamisensa, mutta lahjakkuushan hän joka tapauksessa on. Kyllä se näin on, ja jostain syystä hän kestävyysurheilussa pätee myöskin sellainen luonnonlaki, että eurooppalaisjuoksijat eivät yleensä kypsy kovin nopeasti maailman huipputasolle. Sen sijaan Keniasta ja Etiopiastahan tulee joka vuosi näitä 18-vuotiaita, jotka paukuttavat vaikkapa maailman mestariksi heti jo ennen seniorivuosiaan. Eli Ismail Kirui, ensimmäinen esimerkki tästä tasosta vuonna 1993 Stuttgartin MM-kisoissa, heti maailman mestariksi teini-ikäisenä, mutta jostain syystä se menee vain siihen malliin ja siihen on uskottava, että näin se toimii. Mutta se tietysti, joka tälläkin matkalla on tälläkin hetkellä, sanotaan se nyt surkuttelematta millään tavoin, niin yksikään suomalaisjuoksija ei tänä vuonna vielä ole alittanut 14 minuutin rajaa. Tilastokärkenä Simo Vannas 14.02.98. Tämä on tosi asia, ei se ole mitään itkemistä lajin tasosta, mutta sen kanssa on elettävä ja toivottavasti Tuomas Jokinen ja muut vähitellen sitten kiristävät tätä turboruuvia, vaikka sitä nyt juoksussa ei olekaan, mutta kun se sanonta on tullut juoksulajeihinkin, että saadaan niitä alle 14 minuutin aikoja tulevina vuosina. 3 kilometriä täyttyy ja alkuvauhti on viitannut siihen, että jos tämä vauhdinpito pysyisi tällä tasolla, niin ehkä ainakin lähelle 14 minuutin rajaa, mutta tuskinpa sen alle. 8.30, 3.40. Se edellyttää sellaisia 2.45 kilometriä jatkossa. Silloin se on mahdollista. Jussi Utriainen, Francis Kirva, Juha Helsteen. Nyt alkaa Simo Vannaksellakin olla vaikeuksia. Eli tässä näyttäisi siltä, että lahtelaiskaksikko on päättänyt vuorovedolla hoitaa tätä hommaa kotiin. Francis on myöskin pystynyt tällä matkalla juoksemaan alle 14 minuutin, 13.58.64. Ja Utriaisella on ihan kelpo ennätys tältä matkalta, 13.42.64. Helsteen, joka on kolmantena, on juossut 14.15.98. Eli hän on tässä nyt sitten aika kovassa kyydissä, mikäli aikoo kestää loppuun saakka, kun tässä kuitenkin nyt tavoitellaan sinne 14 minuutin tuntumaan menevää aikaa. Vannas on hetkessä jäänyt 10-15 metriä ja Tuomas Jokinen, joka pitää tätä omaa tasaista vauhtiaan, alkaa lähestyä Vannasta, vaikka Jokisen juoksutyyli kieltämättä, kun hän on isokokoinen juoksija on, niin näyttää kyllä äärimmäisen raskaalta, niin jouduttavasti se tuntuu ainakin nyt kulkevan, mutta eroa syntyy kärkikolmikkoon koko ajan lisää ja se kertoo siitä, että Jokisen vauhti on pysynyt samana, Vannaksen vauhti koko ajan hidastumaan päin ja samaan aikaan sitten mennään kuulantyötä paikalle. Ja nyt viedään viimeistä kierrosta. Tepa Reinikainen edelleen neljäntenä. Halu on paljon parempaan, mutta tässä kisassa pelataan sentellä loppuun asti. Nyt tulee kuitenkin yhden miehen ohitus, mutta kaksi jää edelle. Eli hän menee Koni Carlsonin ohi vuoren varmasti, mutta Konihan on vastaus vuorossa heti perään. Olisiko kolmas mies 20 kerhoa nyt tässä kisassa tarjolla? Siltä näyttää, jos viiva on ihan kohdallaan, niin Reinikainen vihdoinkin viimeisellään puhkaisee sen rajan. Ja pieni riemun purkaus siitä tulee, mutta ei. Viiva oli väärässä kohdassa, 19.98. Tai sitten Kuula teki sen kuuluisan merkin viivan väärälle puolelle, sanotaan näin. Francis Kirvaa, Jussi Utriainen, Juha Helsteen. Nyt on sitten tilanne se, että siellä on Tuomas Jokinen kolmantena ja se tietänee sitä, että Simo Vannas on jättänyt leikin kesken, koska häntä ei radalla enää tässä näy, joten siellä jotain ongelmia on ollut, mutta siellä kärkikolmikko menee ja seurataan sen kärkikolmikon menoa, koska siellä ovat kuitenkin tämän vitosen mitalistit jo valmiina tyrkyllä ja lahtelaiset edelleenkin vuorovedolla
yrittävät pitää huolta siitä, että ahkeraan kaksoisvoitto otetaan. Toni Carlson, hänen vastauksensa, hän on nyt kilpailussa neljäntenä, tuloksella 19.81. Ja siitä Barkas IF:n miehen viimeinen työntö. No niin, sieltä se tulee sitten. Näin nämä kaverit vain pystyvät aika ihmeellisiin suorituksiin, niin kuin Koni Carlsonkin näyttää. Nyt me saamme sitten neljännen suomalaismiehen 20 kerhoon. Eli nyt on Kalevan kisoissa kaksi miestä löytynyt tähän kerhoon jo, joten kyllä se tästä vielä löytyy, se kilpailu sinne 20-50 tuntumaan. Hieno esitys Koni Carlsonilta. Kaksi kertaa Suomen mestaruuden voittanut Koni Carlson työntää nyt kauden parhaansa 20.13 ja on kilpailussa kolmantena ja pysyy siinä kolmantena totta kai vielä loppuun saakka, joten pari viikkoa vielä aikaa ja mielenkiinto nousee koko ajan. Ja miettikääs mikä tulosparannus reilussa viikossa, lähes metri tulokseen lisää. Kolme kilpailua vasta alla tällä kaudella. Ja näillä miehillä käy myöskin tällainen pieni seulonta ja karsiminen. Francis Kirva edelleen kärkipaikalla, Jussi Utriainen seuraa ja nyt on sitten seuraava putoaja Juha Helsten, joka kyllä on sitkeä ja sinnikäs, mutta ei pysty nyt kärkikaksikon vauhdissa. Arsi Harju, viimeinen työntö ja se on sellainen kaksikymppinen, joten hän pysyy kilpailun kakkosena, ei hätyyttele Ville Tiisanojan mestaruutta, mutta pitää Conny Carlsonin kaukana takanaan 8 sentin päässä. Francis Kirva ja Jussi Utriainen ratkaisivat nyt sitten 5000 metrin Suomen mestaruuden. Juha Helsten on sen verran pudonnut, että hänestä ei tähän kyytiin ole. Ahkeran miehet ovat kieltämättä hyvällä taktiikalla vuorovedolla päätyneet siihen, että näin tämä homma hoidetaan. 19.96 oli Arsin viimeinen työntö, joten Arsille kilpailusta tarjolla SM-hopeaa, mutta siitä huolimatta niin nyt katseet myöskin radalle samaan aikaan. Ilahduttavaa todella se, että Jussi Utriainen on näin nopeasti toipunut tästä leikkauksesta. Jussin päämatkahan on tulevaisuudessa ehdottomasti maraton. Siitä on myöskin näyttöä jo arvokisojen puolelta siltä vaikealta matkalta, jota nyt Francis Kirva lähtee sitten Helsingin MM-kisoihin kokeilemaan vuorostaan. Millä tavalla hän siinä omassa kuuluisessa vauhdinjaossaan ja tankkauksessaan ja kaikessa muussa onnistuu. Ja kun muistetaan se, että kysymyksessä ovat vielä MM-kisat, niin silloin tietysti maraton on siellä vielä entistä kovempaa leikkiä. Se on nyt kovaa leikkiä tämän kaksikon tiimoilta, kun 150 metriä matkaa on maaliin. Kirva johtaa, Utriainen kakkosena, löytyykö Jussilta sitten vielä yksi kirivahde. Kirva katselee siellä vielä vähän taakseenkin, että missä se Jussi oikein mahtaa tulla. Ja sieltä lähtee sitten Utriaisen viimeinen kiri. Ja Francis Kirva kiihdyttää sen verran askeltaan, että rullaa voittoon. Vai vieläkö Jussi pystyy vastaamaan, ei pysty. Kirva voittaa, Utriainen kakkosena, ahkeralle kaksoisvoitto. 14.14.29, eli lopulta aika painuu sitten kuitenkin 14.15. Ja Juha Helsten ottaa tässä bronssimitalin ja juoksee noin 14.25, eli jää kymmenkunta sekuntia omasta ennätyksestään. Francis Kirva, Suomen mestari, 14.14.29. Ja hyvää valmistautumista ehdottomasti MM-maratonille, jonne myöskin tulevat Tuomo Lehtinen, Janne Holmeen. Ja eikö siellä vielä ole Yrjö Pesonenkin, koska juosta on tietysti vielä MM-kisoissa tämä niin sanottu joukkuekilpailu. Kyllä. Tässä lopussa mentiin sellaista vauhtia, että juostiin vain voitosta, sen takia se aikaraja 14 minuuttia jäi ehkä turhan kauas, mutta tässä juostiin mestaruudesta ennen kaikkea, sehän on tietysti tärkein asia täällä. Eli nämä viimeiset kilometrit menivät taas sitten sitä 2.50 vauhtia, kun toivottiin 2.45 vauhtia, mutta tulevissa juoksuissa sitten nähdään suomalaistenkin juoksemina alle 14 minuutin aikoja. Kuule, kilpailu päättyy tähän suoritukseen. Ville Tiisanoja on jo varma mestari. Hyvä sarja tähän asti, vain ensimmäinen työntö ja jälle 20 metrin rajan. Sen jälkeen kaikki työnnöt sen rajan yli. Ja nyt voi vapautuneesti keskittyä tähän viimeiseen. Ja edelleen näyttää siltä, että tekniikka ei ole ihan kohdallaan. Eli siinä on sitä petraamisen varaa. Tämä on kuitenkin sarjan mitä ilmeisimmin toiseksi paras työntö. Ei ihan kolmannen kierroksen veroinen, mutta tarpeeksi hyvä, jotta sarja on tähän kilpailuun ylivoimaisesti paras. 20.35, eli voittotulos tänään 20.42 ja viidesti päälle 20 metrin.
Ja kuulla lopputulokset, Ville Tiisanoja, kenttäurheilijat 58, 20-42. Villen toinen Suomen mestaruus, edellinen vuodelta 99. Arsi Harju, Perhon Kiri, ilahduttavasti kauden parhaallaan 20-21 hopeaa. Ja yhtä ilahduttavasti Koni Karlsson, Barkas IF, kauden parhaallaan 20-13 pronssia. 5000 metrin mestari Francis Kirva, aika 14.14.28. Jussi Utriainen hävisi täpärästi kirikamppailussa. Vajat puoli sekuntia Juha Helsteinille pronssia. Ja Tuomas Jokinen hiipui sitten jonkun verran lopussa. Kuitenkin nuorukainen tuloslistalla viidentenä. Kalevan kisojen avauspäivän kilpailullinen anti on takana päin, mutta haastatteluja vielä tähän lähetyksen loppuun mahtuu ja pitää ottaakin. Kaksi kuulamörssäriä täällä haastattelupisteessä. Lähdetään mestarista, eli Ville Tiisanoja. Komea sarja, viidesti yli 20 metrin. Kertooko se siitä, että sellainen iso paukkukin voisi olla tulossa? Joo, kyllä siinä tuntui hyvältä, sanotaan, oli viimeisellä kierroksilla. Ja yritin ihan tosissani niin tehdä kauden parasta tulosta, mutta se ei tullut. Ja tosiaan se, että oli Suomen mestaruuskisa, niin se sytytti ja siitä osoituksena 5 yli 20 työtä. Hieno kilpailu kaiken kaikkiaan muutenkin, vai miten sinä tuo tilanteen näet? Kyllä, että Arsi tuli siihen rinnalle ja teki hyvän kisan, niin kyllä fiilistä oli hyvin tänään. Minkälaiset ovat tuntemukset, jos ajatellaan tapahtumia 3 viikon päähän? Eli onko tunne kehossa sellainen, että MM-kisoissa voisi kuulla lentää pitkälle? No kyllä tänään oli hyvä vire ja seuraavaksi mennään Lappeenrantaan ja yritetään pistää siellä pitkälle. Niin kisa kerrallaan ja reeni kerrallaan, niin sieltä nämä tulee. Eli kaikki on tällä hetkellä kuitenkin aikataulussa ja mallillaan ajatellen MM-kisoja? Kyllä, kaikki on ihan hyvin. Hyvä, kiitos. Mukava kuulla ja onnittelut vielä mestaruudesta. Kiitos. Ja sitten vuoro on Arsi Harju. Onko Arsi niin, että pitkästä aikaa suupielet ovat ylöspäin, jos ajatellaan tätä päivän tulosantia? No joo, tietysti mukava. Pitkää aikaa, että kilpailussa on tullut 20 työnnettyä, että sillä on ihan kiva. Mikäs asia nyt sitten loksahti kohdalle vai onko se niin monen asian summa, että on vaikea vielä analyysiä tehdä? No sanotaan, että ne vähän niin kuin työnnöt ei ehkä mennyt niin ylös mitä tuossa on aina välillä varsinkin semmoisissa kisoissa tullut, missä on jäänyt melkein ilman tulosta, että silloin on jäänyt se, vähän niin kuin se paine sieltä lopusta kokonaan pois ja silloin ei pysy millään siellä ringissä ja pukin takana, mutta tänä päivänä nyt, että se oli sellainen, että niin kuin, totta kai ne oli moneen vuoteen nyt tosiaan pisimpiä kisatyöntöjä, mutta että, ihan mukava nyt mennä eteenpäin. Puhelit parikin otteeseen tuossa nimenomaan kisatyönestä, minkälaisia ne työnnet siellä harjoitusringissä ovat parhaimmillaan olleet, voiko niistä kertoa? No tietysti se on paljon parempi kuin puhuu vaan kilpailutyönnöistä, mutta se, että tietysti kyllä se edellyttää, jos kisoissa meinaa pitkälle työntää, että harjoituksessakin tulisi hyviä työntöjä. Mutta se tietysti, että kyllä ne sitten kilpailutyönnössä ne mitataan ja siellä onnistumiset antaa sitten aina sitä evästä sitten vähän niin kuin jatkokisoja kannalla ajatellen. Ja tässä on nyt vielä muutamia kisoja jäljellä ajatellen MM-kisoja, mutta rajat tulee, jos on tullakseen. Me jäämme mielenkiinnolla odottamaan. Onnittelut kuitenkin hyvästä kisasta. Kiitos. Ja kiitokset teille, hyvät katsojat. Kalevan kisan lähetykset jatkuvat huomenna lauantaina. Silloin lähetyksemme alkaa TV:n kakkosverkossa kello 18.45 alkaen. Huomenna mielenkiintoisia finaalilajeja, muun muassa naisten ja miesten sataset, miesten moukarin heitto, miesten pituus ja naisten keihäs, joten paljon jännättävää. 2 tunnin ajan riittää huomisiltanakin. Lähetys alkaa siis TV2:ssa kello 18.45. Nyt täältä Porin stadionilta Kalevan kisojen merkeistä. Oikein paljon kiitoksia seurasta ja näkemiin huomiseen.